Tervetuloa suureen työhön, The Great Work. Tänään meillä on vieraana Liisa Väisänen. Mutta ennen kuin mennään Liisaan, niin lausun suuren viisauden. Viisauden huulet ovat suljetut, paitsi ymmärtäväisiltä korvilta. Moi Liisa, miten menee? Menee tosi hyvin, kiitoksia. Kiitos kun saa olla täällä. Silloin kun mä lähdin tätä ohjelmaa tekemään, niin sä olet yksi ensimmäisestä nimistä listalla. Mulla on pitkä lista, mulla on todella paljon ihmisiä, joita mä haluan tähän ohjelmaan tuoda kertomaan heidän tarinaansa ja sitä tietämystä, mitä heillä on eri aiheista. Mutta sä olit ihan siellä kärkikolmikossa, koska mä olin nähnyt sen Ylen ohjelman, missä sä olit. Ja mä olin ihan silleen, että ei voi olla totta, että joku niin kuin puhuu julkisesti näistä asioista, joita itse olen tutkinut jonkun aikaa jo. Niin hienoa, että tulit, koska minä olen nobody, kukaan ei tunne minua, mutta silti tulit tähän näin. Mikä tuo sut Suomeen? Sähän asut Espanjassa. Työ tuo. Joo, asun Espanjassa nykyisin 6,5 vuotta, sitä ennen Italiassa, sitä ennen Ranskassa, sitten asunut Egyptissä ja Tunisiassa. Asunut vähän siellä sun täällä. Lähtenyt Suomesta 86, tälläkin kertaa on työmatkalla, eli luennoimassa. Eli sä oot asunut semmoisissa paikoissa, missä on paljon tämmöisiä hurjia ja niin sanottuja kovia symboleja, esimerkiksi Egyptissä, Italiassa, Espanjassa. Mikä on sun suosikkisymboli? Otetaan tämmöinen kevyt aloitus tähän heti alkuun. Se tietysti voi vaihdella mielialan päivän ja vuoden mukaan. Ihan nyt tällä hetkellä, johtuen siitä, että vasta nyt ymmärsin, mistä on kyse, niin se tuntuu, että kauhean moderni symboli on minun suosikkosymboli, eli toi at-merkki. Miukumauku. Miukumauku, joo. Mutta se on sen takia, minun lempparisymboli, kun huomasin, että se on antiikin kreikkalainen symboli, joka on ollut 1700-luvun kirjoituskoneissakin. Ja venetsialaiset kauppiat käytti sitä painosymbolia. Nyt tuli niin paljon asiaa, että pilkotaan tämä niin kuin hiukan pienempiin osiin. Eli siis ensinnäkin, miksi siis 1700-luvulla kirjoituskoneessa, mitä ihmettä, avaa hiukan. Silloinkin, kun on merkitty painomitto, eli se on ollut painon symboli myös antiikin Kreikassa. Ja sitten siitä tuli kauppiaiden symboli, että se on vaihdellut, koska eihän ole ollut mitään yhtenäistä litrat, kiloa eikä tämmöisiä järjestelmiä ennen kuin kiitos Napoleon. Mutta sitä ennen, niin esimerkiksi venetsialaisilla kauppueilla, niin heillä oli semmoinen mittayksikkö, jonka symbolina se oli. Ja siitä tuli heti ykkössymboli. Ennen en ole mitenkään edes kiinnittänyt siihen huomiota. Mutta kun mietin, että symboli voi elää, vaikka maailma vaihtuu ympärillä, niin se tuntuu. Kyllä, ja ne elääkin. Nehän on ajattomia, ne vaan kulkee niin kuin meidän mukana läpi meidän historian. Kyllä. Onko sulla tietoa, miten se päätyi tähän niin kuin sähköpostiin? Sitä oli käsittääkseni vaan suunnilleen arvottu. Ja sitten minun käsittääkseni niin se on tullut juuri sen takia, että katsottiin ensimmäisiä kirjoituskoneita, mitä on tehty, tai kirjoitusjärjestelmiä, mitä on ollut. Ja sitten todettiin, että toihan on hyvä, kun se ei periaatteessa enää sitten ollut käytössä. Ja sitten arvomme Loton voittonumerot. Ja studiossa on virallisena valvojana Aulis Gerlander, legendaarinen Aulis. Aika mielenkiintoinen tarina. Se, mistä me tänään tullaan puhua, on ehkä tämmöisistä vähän vanhemmista ja ehkä usein erilaisiin salaseuroihin tai salaliittoihin liitetyistä symboleista. Toki, jos katsotaan historiaa, niin kuvataide on ollut se, missä on niitä symboleita esiintynyt hyvinkin paljon. Ja kun meillä on nykyään meillä on televisorit ja kännykät, tietokoneet ynnä muut, niin ennen kuin ne ei ollut sellaisia, niin ne maalaukset oli sen ajan. Ne oli opetusvälineitä, mutta ne oli myös niin kuin sen ajan televisio ja internet ja kännykkä, jossa oli tarpeeksi pieni taulu. Sä oot käsittääkseni erityisesti, nyt käytän tätä sanaa ehkä vähän väärin, mutta käytän sitä silti, vihkyytynyt kuvataiteeseen. Joo, siis minun taiteen tutkija koulutukseltani, ja ne on symboleiden maailmaan lähtenyt nimenomaan sen kuvataiteen kautta. Eli koska olen tutkinut kuvataiteita ja sitten mietin, minulle siis taide on kieli ja kuvat on kieli, niin sitten mistä yleensä kielen opettelu aloitetaan? Aakkoset ja sitten sanat. Ja symbolit on kuvataiteen sanastoa. Sitten meillä on tietysti grammatiikka, joka on sommittelu ja kaikki tällainen, mutta siitä se on lähdettävä symboleista. Ja sitten tavallaan niitä suuria oivalluksia siinä omassa ajattelumaailmassa ja urassa on ollut se, kun huomaa, että ne symbolit ei ole sattumalta siellä kuvataiteessa, vaan ne on kuvataiteeseen tullut, koska niitä on muutenkin käytetty. Ja sitten voi olla, että joo, joku vanha teos, niin mitä se enää nykypäivänä, ja sitten huomaa, että me käytetään samoja symboleita edelleen, vaikka sitten niin, että se maailma siinä ympärillä on muuttunut. Mutta se toimii ihan kielen tapaa.
Mistä sana symboli tulee? Osaatko kertoa? Joo, toki osaan. Se tulee kreikan kielen sanoista, joka tarkoittaa yhteenheittämistä. Eli se on ihan sama kuin soitin symbaali. Meillä on kaksi osaa, jotka heitetään yhteen, ja sitähän symboli tekee. Eli meillä on merkki ja merkitys. Se heittää merkki ja merkityksen yhteen. Ja sitten ihan erityisen paljon, kyllähän symbolit, totta kai niitä on ollut todella kauan aikaa, ja nimenomaan niin uskonnot on niitä tärkeitä, jotka käyttää, tai uskomukset, millä nimellä kukin sitä haluaa kutsua. Sen takia, että niissä puhutaan asioista, jotka ei ole konkreettisia. Ja sitten me ihmiset taas ymmärtääksemme asioita, niin me yleensä tarvitsemme aika konkreettisia asioita. Niin symboli toimii juuri sellaisena välineenä, että joku sellainen, mikä ei ole konkreettinen tuoli tai pöytä, vaan henki tai sielu tai tieto, mitkä on abstrakteja asioita, niin miten ne voidaan ilmaista sillä tavoin, että joku konkreettinen asia otetaan niille symboliksi. Kiitos, toi oli mielenkiintoista triviaa. Nyt voin taas päteä kavereilleni saunaillassa. Tässä oli pari ohjelmaa sitten, puhuttiin hermetismistä ja se on mulle rakas aihe, koska mä oon tutkinut sitä jonkun verran. Se, mikä on hermetismissä erittäin oleellisena mukana, on tietenkin alkemia, mutta myös viisasten kivi, lapis filosorum. Alkemia mainitsin myös, mutta sitten siinä on se transmutaatio. Eli lähdetään primamateriasta liikkeelle, eli siis alkuaineesta, sitä on kaikkialla. Sä oot se primamateria, jos sä teet henkistä alkemiaa, ja sitten niin kun tulee tämä suuri työ, great work, sä työstät itseäsi, ja sitten niin kun ehkä jos työstät tarpeeksi hyvin ja rehellisesti ja niin kuin vilpittömästi, niin sit siitä saattaa niin kuin avautua lapis filosorum, eli viisasten kivi. Transmutaatio, eli tämä muutos. Millaisia symboleja, osaatko kertoa jotain semmoisia, niin kuin, miten sitä kuvataan, esimerkiksi kuvataiteessa? No, muutosta, jos ajattelee meidän tietysti eurooppalaisessa taiteen historiassa, niin vesi on kaikkein tyypillisimpiä, koska sehän liittyy kasteveteen ja se on tietysti se iso muutos, joka tapahtuu, niin sellainen tulee ihan ensin mieliin. Mutta sitten tietysti transmutaatio sellaisen, jos ajatellaan antiikin mytologia, ja miksei keskiajalla käytettiin paljon, niin bastardit on sellaisia, eli epäsikiöt. Antiikista varmaan monille tulee mieleen se, että on ne hevosen jalat, taikka sitten ihmisen ylävartalo tai tällaisia, niin niissähän on selkeästi semmoinen kaksinaisuus ja tämän tyyppinen. No, renessanssiajan taiteista mietin, mikä liittyy hyvin vahvasti just tuohon muutokseen, vaikkapa Leonardo da Vincillä ja siihen, kun sinä mainitsit termin viisasten kivi, niin sitten nuo taivaalliset kivet, joita vaikka viimeisessä ehtoollisessa, niin sitten Leonardo vähän luovasti tai uudelleen tulkiten käyttää. Ja mietin, että mitäs muuta meillä on. No sitten paljon uudemmassa taiteessa, metafyysisessä taiteessa, niin siellä sitä muutosta käytetään vähän saman tapaan kuin Salvador Dalilla, eli semmoinen surrealistinen maailma. Kyllä muutos on semmoinen, mitä on tosi paljon kuvattu. Ja sitten tietysti muutoksena, niin uudelleen syntyminen tulee myös mieleen kristillisessä taiteessa, joku kuuluisa teos, El Grecon teos, niin kreivien hautajaiset, niin sitten se on semmoinen läpinäkyvä vastasyntynyt, joka lähtee hänen ruumistaan ja otetaan sinne taivaaseen. Kyllä niitä esityksiä itse asiassa on paljon. Joo, ja toi on varmaan aika tämmöinen läpi ihmiskunnan historian ollut semmoinen iso teema monelle ihan yksilötasolla ja sitten myös ehkä kansakuntina, että nehän ihan samalla tavalla ne kulkee niin kuin omaa tietää, että tavallaan se mitä oli 1000 vuotta sitten, niin sitten kansakunta on muuttunut ja nyt ne on erilaisia. Sitten alkemiaan ja hermetismiin liittyy itse Hermes. Hermes Trismegistos, kolmasti suuri. Roomalaiset tunsi hänet Merkuriuksena, eikö näin? Joo. Kreikkalaiset tunsi hänet Hermeksenä ja egyptiläiset tunsi hänet Thoth-jumalana. Joo. Ja niissä oikeastaan kaikissa niin tulee aina se tieto. Eli Thoth-jumala, iipispäinen jumala. Tosin täytyy sanoa heti, että joskus etitettiin myöskin paviaanina. Joo, mä muistan sen nimeä, joo kyllä. Joo, kyllä. Mutta kyse on samasta, eli hän oli sen kirjoitustaudon ja tietämisen. Hieroglyfit on siitä jänniä, että hieroglyfiä
osasi lukea hirveän harvaa, jopa faaraot ei vaan ne kirjurit. Niin se oli tavallaan todellakin se tiedonväline ja katsottiin, ja hän suojeli juuri tätä kirjoittamista. Ja sitten taas jos mietitään Hermestä ja Merkuriusta, niin hekin on siinä mielessä ehkä kun ajateltiin, että hieroglyfeihin ikään kuin kuuluu semmoinen kätketty tieto, koska silloin lukutaito ei ollut yleinen. Niin sitten taas Hermeksen ja Merkuriuksen, jotka periaatteessa on sama hahmo, koska olympialainen jumalamaailma siirtyy roomalaisille, niin he on samalla tavalla kuin se, että he on psykopompoksia. Eli he tuotti... Psykopompas tarkoittaa sellaista, jossain suomalaisukrilaisilla se on ollut susi, eli pystyy liikkumaan kahden todellisuuden välillä, pystyy tuomaan tietoa. Ja Hermes, tai sitten Merkurius latinalaisittain, niin hän oli jumalta ja ihmisten välisiä sanansaattajia. Ja Thothkin oli sitä siinä mielessä, että hän ymmärsi niitä jumalallisia merkkejä ja kirjoituksia. Niin ne on juuri tämmöisiä tiedonsiirtäjiä, eli kysehän on ihmisen tiedosta. Mä vielä tuon psykopompokseen palaan. Onko niin kuin, voidaanko ajatella niin kuin esimerkiksi shamaani on psykopomppoksen kai jollain tavalla, kun hän liikkuu kahden maailman välillä, kun hän tekee niin kuin yliseen ja aliseen matkoja, niin hän tavallaan siirtyy toiseen maailmaan, niin onko näillä mitään yhteyttä? No on kyllä. Sen voi nähdä, sehän riippuu vähän kulttuurista, koska shamanistista kulttuuria on muuallakin kuin saamelaisille suomalaisukrilaisille. Joo, kyllä. Periaatteessa kyllä. Tai sitten voi olla niin, mutta sehän on tosi hieno elokuva, vanha suomalainen elokuva Valkoinen peura. Siinä se peura toimii psykopompoksena. Eli sitten se voi olla niin, että vaikka ei se shamaani itse, niin sitten se shamaani pystyy ottamaan sen psykopompoksen kautta sen viestin meille. Elokuva, joka joutuu sensuurin kynsiin, oli liian kovaa tavaraa tavallisille ihmisille näytettäväksi siihen aikaan. 50- vai 60-luvulla, kun se tehtiin. Oikeasti. Minusta tuntuu, että se on 50-luvun puolella, joo, mutta kai loppupuolella. Joo. Joo, en valitettavasti muista minäkään. No niin, sitten pysytään Hermeksessä. Sillähän oli tämä sauva, joka oli muuten myös Thoth-jumalalla. Eli tämä sauva, missä on kaksi käärmettä kietoutunut toisiinsa, ja ne siellä yläpäässä ne katsoo toisiaan, ja sitten siinä on siivet, ja sitten siellä saattaa olla kivi vielä siellä ihan sauvan kärjessä. Kerro vähän tästä sauvasta, että mikä sen, niin kuin, mitä kaikkea symboleja siinä on? No joo, toi, siis kadukeo, niin se on... Joo, Hermekseen liitetty sauva, tietysti myöhemmin sitä on käyttänyt alkemistit symboleissaan ja sitten apteekkarit saattaa käyttää. Eikö se ollut myös naispuolinen joku jumala, joka oli tavallaan sama kuin Herve, Iiriskö se oli? Joo, on, joo, mutta kyllä, paljon vähemmän tunnettu. Kyllä. No siinä on oikeastaan, tietysti meillä on ihan mytologinen tarina, mistä se lähtee, eli meidän Hermeksemme, niin hän näkee kaksi käärmettä, jotka tappelee keskenään ja sitten hän laittaa sauvan siihen keskelle. Ja sitten hän saa rauhan aikaiseksi. Ja sen takia se sopii ihan älyttömän hyvin juuri niin kuin monet apteekkariliitot käyttää sitä. Se sopii sen takia, että sitähän lääkkeet tekee. Meillä on se bakteeri, joka taistelee ja sitten hän antaa sen pilleri ja sitten ne taistelee ja sitten saavutetaan harmonia. Toisaalta myöskin sen takia, että Hermes tai ennen kaikkea sitten vielä Merkurius muodossa, eli roomalaisen aikana, niin hän oli myös varkaiden ja kauppiaiden suojelija ja putiikki. Siitä sanasta tulee apteekkikin, hän oli kauppiaita, eli sopii tietysti heillekin. Mutta tavallaan se iso asia, siis sauvaan liittyy yleensäkin valta. Ja kyllähän egyptiläisessä kulttuurissa käärme ja sauva on näkynyt silläkin tavoin, että hän ajatteli, että on semmoinen, egyptiläisillä on hirveä määrä käärmeitä. Ja yksi semmoinen käärme, joka oli, niin oli semmoinen paha käärme, joka yritti aina, että se raajumala ei pääsisi enää seuraavana päivänä aurinkona taivaalle tulemaan. Niin sitä tapettiin taas kepin kanssa. Eli keppi ja käärme liittyy yhteen. Raamatus meillä on kertomuksia esimerkiksi Simon Maagista, joka pystyi sauvan muuttamaan käärmeeksi, eli tuomaan eloon johonkin, mikä on elottomaan. Eli sauva ja käärme ne esiintyy tosi usein. Sitten kun mietitään nimenomaan tiedon kannalta, niin silloin meillä on oleellista se, että käärme on vanhastaan tiedon symboli. No. Sehän on tietysti jo vanhassa testamentissakin, että se on vähän hyvä ja pahan tiedon puu. No. Ja nyt kun näkee, että meillä on kaksi käärmettä, niin siinä on kyse siinä symbolissa niin ihan samasta. Eli tiedollahan voi tehdä sekä hyvää että pahaa. Me kyllä. Kaikki tiedämme sen ja se, että se tavallaan pysyy harmoniassa, niin siinä on se idea. Toi sauhan on mielenkiintoinen muutenkin, koska esikristillisessä taiteessa Jeesuksella oli sauva, kun hän teki ihmeitä. Kun hän nostatti Lasaruksen kuolleesta, hän käytti sauvaa ja hän käytti sitä niin sanotun kruunuchakran yläpuolella, jolloin Lasarus heräsi henkiin. Ja sitten
on yksi kuva, en muista mikä kuva se on nimeltään, mutta samassa kuvassa on, se on niin kuin yläosassa tämä, että hän sauvalla herättää Lasaruksen ja alaosassa hän muuttaa veden viiniksi sillä samalla sauvalla. Mutta sitten tämä sauva katoaa Jeesuksen, niin kuin, Jeesukselta kokonaan. Mitä tapahtuu? No tietysti voisi ajatella ihan yksinkertaisesti, että meidän paimentolaiskulttuuri lähtee häviämään, eli sauva ei ollut enää niin arkinen ja yleinen osa sitä meidän ajattelutapaa ja muuta. Mutta tietysti siinä on sekin, että sauva on tosissaan liitetty paitsi valtaan, niin sitten se on liitetty totta kai myöskin magiaan. Ja silloin kun kirkko lähtee aika voimakkaasti taistelemaan maagisuutta vastaan, niin silloin tietysti sitä ei ole haluttu, että Jeesus olisi sekoitettu virallisen kirkon kannalta tietysti niin mihinkään temppujen tekijään. Mutta oliko Jeesus sitten maagikko tai peräti alkemisti? Se varmaan riippuu siitä, että miten heidät haluaa ajatella. Jos ajatellaan, alkemiahan kuitenkin lähtee Lähi-idästä ja Lähi-idän tietämyksestä. Jeesus oli totta kai sieltä. Mutta en tiedä, siinä on ehkä semmoinen ero, voisi ajatella, jos ajattelee Itämaan tietäjiä ja sitten Jeesusta, että missä heidän välisensä ero on. Ja onko tieto ja henkinen opettaminen esimerkiksi sama asia, että tuohon kai mahdoton vastata sillä, että voi yksiselitteisesti tänne, mutta niitä voi kukin varmaan miettiä mielessään, että mikä ero on henkisellä opettamisella ja tiedon opettamisella. Mä oon törmännyt sanaan alkemia alkuperään, niin kun, että se tulee Egyptistä, että se on alkem. Joo, musta maa. Just näin. Juuri näin, että kun niili tulvi, niin se toi sen rikkaan lietteen sinne niin ja se värisi sen maan mustaksi. Se oli niin kuin rikasta maaperää viljellä, että se tulee siitä. Ja sä oot törmännyt tähän samaa. Joo, on. Ja siinä on itse asiassa siinä on se sama, jos miettii sanoja. Noi semiläiset kirjaimethan kirjoitetaan, semiläiset kielet kirjoitetaan sillä tavoin, että niissä on pelkästään konsonantit. Niin esimerkiksi sana kopti ja egypti, niin nehän on sama asia. Joo. Siellä vaan vokaaleita heitellään eri tavoin. Niin kyllä se elkimi, niin siellä on ne samat äänteet, jotka meillä on siellä vanhassa semiläisessä. Mutta se, mitä tarkoitin, että Lähi-idästä lähtee alkemia, niin tarkoitan sitä, että silloin kun he lähtee kehittämään ikään kuin keskiaikaista tiedettä. Mutta totta kai, siellähän on taustassa Aleksandrian suuri kirjasto. Että jos mietitään alkemian iso lähtökohtaa, niin sehän on se, että kaikki tutkimustyö oikeastaan, mitä on tehty vaikka antiikin aikana tai näin, niin nehän tehdään sillä tavoin, että siellä tutkitaan tavallaan ja pohditaan ja luetaan ainoastaan oman alueen tieteilijöitä, kirjailijoita, tietäjiä. Aleksanterin kirjaston ehkä se kaikkein isoin ja hienoin asia oli se, että sinne kerättiin tietoa eri kulttuureista ja sitten ne haluttiin yhdistää toisiinsa. Ja siinä on ikään kuin se semmoinen alkemian alku, kun tämä traditio, että tutkitaan juutalaisten ajatuksia, tutkitaan Lähi-idän ajatuksia, tutkitaan Egyptin ajatuksia, ne kaikki haluttiin laittaa yhteen, niin se on se traditio, mistä alkaa tavallaan alkemia ikään kuin meidän vanhan kemian esi-isänä, ja se alkaa Lähi-idästä. Joo, tätäkään ei hirveästi peruskoulussa opeteta. Niin kuin, siis se on jännä, miten tiettyjä asioita, vaan niitä ei pidetä tärkeänä, vaikka loppujen lopuksi kaikki on, just niin kuin mistä joku on tullut, niin silloin sä voit ymmärtää sen niin kuin oikean tarkoitusperän, vaikka toki vallitsevat voimat, mitkä on niin kuin tällä hetkellä vallitsee, niin nehän määrittää sen sitten lopulta, mutta silti on aina hyvä ymmärtää. Ja sen takia mä tykkään aina mennä sanojen alkujuurelle, koska silloin sä hyvin pitkälti se koko konsepti avautuu sulle eri tavalla, kun just tämä alkemi, niin sitten sä niin kuin rupeat ymmärtämään, että mitä siellä niin kuin on taustalla. Tai se auttaa ainakin siinä ymmärtämisessä. Ihan sama asia on joku englannin kielen sana government, eli hallitus. Siellä on latinan kielen sana gubernare ja mentis, mikä aika on hauska, kun sä rupeat, miten ne tarkoittaa, niin kyse on mind control, eli mielen hallitsemisesta. Ja sitähän, jos sä katot tarpeeksi isoilla laseilla, niin sitähän hallitsijathan tekee sitä. Ne hallitsee alaistensa mieliä, jotta ne voi pysyä hallitsijoina. Totta kai, ja joo, se sitten taas riippuu siitä hallitsijan omasta moraalista, että onko se totta vain sen kai takia, että hän voi pysyä, vai onko se sen takia, että hän uskoo. Siinä on ehkä se poliitikon ja valtiomiehen välinen ero. Toki, mutta siis toi oli vaan tuollainen esimerkki sanasta, että kun sä rupeat pilkkomaan niitä, niin sä löydät sieltä mielenkiintoisia niin kun, se on ihan totta, ymmärtää eri ovia, joita kun sä avaat, niin sulla avautuu aika mielenkiintoinen kuva niin kuin oikeasti. Kyllä, sanan etymologiat on kyllä, mielenkiintoisia. On. Ja meidän suomenkielinen sanassa valitettavasti, koska se ei samalla tavalla avaudu, koska meidän kielenpohjana ei ole latina, vaan meillä on ihan omat bileet siinä suhteessa. Joo. Sitten olisi tämä toinen sauva, mä en osaa sanoa sitä, auta mua please.
Asklepeioksen tai Esklepeioksen, molempia sanoja on käytetty Suomessa. Esklepeios eellä, niin on ehkä jäänyt vähän vanha-aikaiseksi, mutta sitäkin kuulee. Ja siinä on vain yksi käärme. Siinä on vain yksi käärme ja se on parannuksen Jumalan. Jälleen kerran meillä käärme liittyy tietoon. Ja siinä on nimenomaan, että se sauva, no tässä mielessä, jos ajattelet, lääketieteelliset sauvathan on valitettava usein käytetty ruttopaiseiden puhkomisen. Ja tuota, hän oli tosiaan parannuksen Jumala. Ja niitä käärmeitä on muuten enemmänkin liittyen näihin. Eli tällä Asklepeioksella parannuksen Jumalalla, hänellä oli tytär. Tyttären nimi on Hygienia. Ja tuota, Hygieniallakin on käärme. Hänet kuvataan niin, että hänellä se käärme on kietoutunut hänen käsivarteensa ja sitten hän pitää semmoista kuppia kädessään. Joo. Ja sitten se käärmeen myrkky, sitähän me emme tiedä, että valutetaanko siihen kuppiin vai juoko hän siitä kupista. Joo, mutta joka tapauksessa niin siinä on vain yksi sauva, joka on tavallaan se lääkärin työväline ja sitten se käärme on kietoutunut sen ympärille, eli sitä täytyy osata käyttää. On näitä, tämä on mahtavaa, siis mä rakastan symboleita. Mä rakastan näitä tarinoita, mitä näiden takana on, koska niin kun mikään ei ole kumminkaan muuttunut. Sitten kun se tarpeeksi pitkälle, tai katot tarpeeksi kaukaa, niin sitten sä näet, niin kun, että tämä on ihan sama niin kun show jatkuu edelleen. Näyttelijät vaihtuu, mutta niin kun näytelmä on sama. Kyllä. Miten sitten, faaraollahan oli myös sauva ja sillä oli ruoska. Joo, siinähän on se, että hallitaan, se sauva on hirveän sympaattinen, joka on faaraolla, se on paimen sauva. Joo. Ja sitten se ruoska on se kurittaminen, eli hyvä paimen ja ankara isä on ehkä eli keppi ja porkkana niinku käytännössä, niinku, että saat itse valita, että kumman valitset. Mutta mikä niinku ruoska, siis onko siinä jotain muuta merkitystä kuin se, että se on vaan niinku tämmöinen kepityssymboli? Tietysti sotavälineenä, että hän on kuitenkin ollut armeijan ylijohtaja. Joo. Ja se paimensauva on pelkästään niin kuin paimentamista varten, että sille ei mitään muuta. No periaatteessa kyllä siitä paimensauvasta, niin kyllähän silloin kun faarao sitä käyttää, niin kyllä siitä tulee, että sieltähän lähtee kehittymään meidän hallitsijavaltikat. Eli se Aivan. idea siitä, että se on vallan symboli. Joo, se on kiva tietää, että miksi hänellä on ollut se, mistä hän on ottanut sen idean. No niinpä. Niinpä, voisi miettiä, mutta minä kyllä ajattelisin, että se tulee paimenista. Okay. Sieltähän se kulttuuri Joo. on lähtenyt. Kyllä. Ja sitten paimentamisen kautta. Että kyllähän Jeesuskin on kuvattu nimenomaan myöskin hyvänä paimenena. Että ne on vanhimpia kuvia Jeesuksesta. Palataan tuohon Kaudaseuksen sauvaan. Niin sehän on aika mielenkiintoinen, jos sitä katsoo, niin se on, niin kuin, se on suora keppi ja siellä on siivet ylhäällä ja sitten siellä on se kupoli tai helmi tai miksi sitä haluaa sanoa jalokivi. Niin mä oon törmännyt tämmöiseen niin kuin näkemykseen siitä, että se kuvaa sitä, kun kundalini-energia lähtee nousemaan ihmisessä. En tiedä, onko se totta, mutta on ihan mielenkiintoinen näkemys kyllä. On, se on ihan mielenkiintoinen näkemys. Itse näkisin ne siivet enemmän liittyen vahvemmin niin kuin Välimeren omaan kulttuuriin sillä tavoin, että koska se Hermes tai Merkurius, niin se oli jumalten ja ihmisten välinen sanansaattaja, niin hänethän kuvataan niin, että hänellä on siivet kantapäissään ja siivet kypärässään. Eli se, mistä sitten enkelitkin tulee, että yleensä siivet viittaa. Miksei sitten niin, että ihminen pääsee johonkin tai näin, mutta kaiken kaikkiaan siipien symboliikka on yleensä aina se, että liikutaan kanssa kahden maailman välillä. Joo. Oletko kuullut tämmöisestä henkilöstä, kun mä en tiedä, mitä tämä lausutaan, mutta mä lausutan niin kuin englantilaisesti lausutan iamblicus. Mikäköhän se latinalainen sana siellä on? Galenos oli näitä suuria lääkäreitä. Celsius oli tosi suuri lääkäri. Tuleeko siitä Celsius meille? Vai kirjoitetaanko se koolla vai siellä? Siellä koota ei ole ollut olemassakaan. Eli se lausutaan. Jotenkin niin kuin on, mutta nyt mietin, että mikä lääkäri. En kyllä heti. Mutta hän on sanonut näin. Tapa nousta ylemmälle tasolle tapahtuu aktivoimalla mielikuvitus musiikin ja symbolien avulla. Jos mietitään niin kuin mitä symbolit ja kuvat on ollut ennen, niin nehän on ollut just niin kuin mielikuvituksen aktivoijia. Et kun sä katot jotain taideteosta, niin sä jollain tavalla sä uppoat sinne, parhaimmillaan susta tulee osa sitä symbolia, mutta se myös avaa sussa kanavia ja se niin kuin, jotain vaan tapahtuu. Mä oon itse kokenut taulua katsomalla semmoisia. Se on ihan, mä oon analysoinut sitä, mä oon ylianalysoinut sitä, mutta mä en ole päässyt oikein selville, mitä siinä oikeasti tapahtuu, mutta se on mieletön kokemus.
Sitä varmaan kutsutaan taiteen tutkimuksen puolelle esteettiseksi kokemukseksi, ja sitten on psykologinenkin määritys. Se on firenzeläinen psykiatri, joka sen on määritellyt. Sen nimi on silloin Stendhalin syndrooma. Oho, minulla on syndrooma. Joo, mutta tosiaan niin jotkut taiteen tutkijat pitää esteettistä elämystä jopa taiteen määrittämisenä, eli mistä erottaa taiteen ja viihteen toisistaan siitä, että viihde ei pysty. Viihde täyttää odotukset, mutta sitten kun taide ylittää ne odotukset, niin silloin pystyy saavuttamaan semmoisen. Varhaisin semmoinen kokemus on kuvattuna tuossa Aristoteleen poetikassa, sen nimi on katharsis, eli sen idea, kathar-sana, puhdistautuminen, eli se puhdistaa ihmisen kaikesta vahingollisesta. Vau, wow. Kiitos tästä. Mennään sitten Keski-iän Italiaan. Siellä oli tämmöinen suku kuin De Medici, jotka jahtasivat tietoa ympäri Eurooppaa. Heillä oli asiamiehiä, mitkä etsivät käsittääkseni juuri Aleksandrian kirjastosta pelastettuja kääreitä tai niinku tietoa. Ja yksi tämmöinen sitten löytyi, josta sitten myöhemmin tuli Corpus Hermeticum. De Medicillä oli tämmöinen asiamies kuin Ficino. Ja hän oli suomentamassa. Ei, anteeksi, hän ei todellakaan suomentanut yhtään mitään, vaan hän oli kääntämässä jotain muuta teosta. Ja sitten kun nämä löytyi, nämä Corpus Hermeticumin ranka löytyi, niin hänet määrättiin tekemään sitä käännöstyötä, jonka hän tekikin sitten. Ficino on sanonut, että symbolit ovat sielun peili. Ja Ficino opetti, kuinka kuvat ja symbolit, jotka osoittavat lähteen kautta syyn, voidaan käyttää mielikuvituksen valjastamiseen. Ja nyt mä palaan tuohon Ajan Blikkukseen, joka sanoi, niin kuin, että mielikuvitus on se, mikä niin kuin nostaa sitä ylemmälle tasolla. Eli tuossa niin kuin kaksi eri tahoa täysin eri aikoina käsittelee samaa asiaa. Ja mun mielestä ne jollain tavalla linkittyy, kun ajattelen, ne linkittyy toisiinsa aika hyvinkin. Ficino myös sanoi, että tutkimalla kuvia ja symboleista meistä lopulta tulee kuvia ja symboleita, mikä mun mielestä on aika filosofisesti ja hienosti ajateltu. Mä allekirjoitan ton ajatuksen kyllä täysin. Ja sitten tämmöinen pikku trivia tähän, että yksi niin kuin Ficinon kovimpia faneja oli tämmöinen kaveri kuin Botticelli, mikä maalasi sitten todella merkittäviä tauluja, joista ehkä Venus on se tunnetuin. Venus tai Primavera. Primavera, kyllä. Primavera, henkilökohtaisesti mä en muista jotakin hirveän vähän sekaan, vaan mä en ehkä katsonut sitä tarpeeksi. Mä en ole saanut sitä esteettistä kokemusta siitä. Mutta Venushan on ihan klassikko. Mitä symbolit siinä Venuksessa esiintyy? Oi. Mennään pikkusen taaksepäin siitä, mitä puhuit, mutta päädytään Venukseen, lupaan sen. No niin. Joo, se oli oikeastaan aika tarkkaan vuonna 1400, kun ne tekstit tuli Firenzeen. Ja sehän on tietysti, että me emme tiedä sen ihmisen oikeita nimeä, koska kenenkään nimi ei voi olla Christian Rosenkrantz, eli kristitty ruusuristi, joka ne sinne toi. Ja tosiaan toi Marcello Ficino, niin hän on mielenkiintoinen hahmo, tyypillinen renessanssihahmo sillä tavoin, että Cosimo vanhempi de Medicin, niin hänellä oli hovilääkäri, josta hän tykkäsi. Mutta hovilääkärit oli sosiaaliselta asemaltaan, oli käsityöläisiä. Ja se oli ihan käsittämätön, kun hän oli sitten päättänyt, että hän avaa Platonin akatemia uudelleen Firenzeen. Niin hän pyytää tältä hovilääkäriltään, että voinko minä ottaa sinun poikas koulutettavaksi. Ja periaatteessa sosiaaliluokan hyppäyksessä ei olisi ollut mahdollista, mutta tällä kertaa se oli. Joo. Ja kyseinen poika oli Marcello Ficino, eli hän on hovilääkärin poika. Ja hän tosiaan sitten avaa Platonin akatemian ja vastaa esimerkiksi sitten Cosimo vanhemman poikien koulutuksesta, joista seuraava, de Medici seuraava, on Piero Kihtinen, mutta hän kuolee Kihtiin 5 vuoden kuluttua, ja sitten tulee Lorenzo il Magnifico, joka on ehkä se de Medici-suvun kaikkein merkittäviä edustajia, ja siellä tosiaan niin tutkittiin, mistä tietysti ei kaikki tykänneet noihin aikoihin, niin siellä tutkittiin näitä vanhoja tekstejä, joita oli löytynyt. Ja mielenkiintoista on se, kun otit taiteen esiin sillä tavoin, että kun sitten tämä Platonin akatemia jatkaa toimintaansa, niin siellähän heidän niillä tiloissaan, missä he keskusteli, siellä oli Leonardo da Vinci, siellä oli Sandro Botticelli, siellä oli Michelangelo, siellä oli kaikki. Eli heillä oli kaikki suuret nimet. Niin heillä oli mahdollisuus tutustua esimerkiksi kappalaan, joka on vanhaa juutalaista salatietoa. Ja sen kappalan koko ideahan on siinä, että kaikilla kirjaimilla on numeroarvo ja sitten he tekee isoja laskelmia asioista. Siitä päästään juutalaisten numerologian eli gematriaan. Kyllä. Joo. Ja tosiaan niin Sandro
Botticelli oli yksi, joka innostui siitä valtavasti, mutta Michelangelosta täytyy heti sanoa, että Michelangelohan on ihan siinä mielessä huippuyksilö, jos mietit. Hän onnistuu sitten, kun hän menee paaville töihin, niin hän onnistuu maalaamaan Sixtiiniläiskappelin katon maalaamatta yhtään Uuden testamentin asiaa sinne aikana, jolloin juutalaiset oli tosi huonosti katsottuja siellä seuduilla. Ja sen lisäksi niin hän onnistuu esimerkiksi hänen kuuluisin, eli Aatamin luominen. Jos katsot Jumalan hahmoa, niin sehän on aivojen vasenpuolisko. Se näyttää ihan samalta. Katsot sen Jumal-hahmon, miten ne enkelit ja kaikki on aseteltu sinne. Michelangelo oli avannut ihmisruumiita, että hän tietäisi. Eli itse asiassa hän tekee täysin kappalistisen tulkinnan vanhasta testamentista. Hän esittää sen eri tavoin kuin kristillinen tulkinta. Ja se on tosi tärkeä asia, että se vaikutti näihin taiteilijoihin. Taiteilijat oli silloinkin, vaikka he ei vielä ole taiteilijoita sillä tavalla, kun nykyisin mielletään vaan käsityöläisiä, niin he oli kuitenkin suhteellisen vapaita tekemään asioita, Jumalan kiitos, koska esimerkiksi Paavi ei ymmärtänyt, mitä Michelangelo tekee. Jos olisi ymmärtänyt, niin se... Eipä olisi siellä enää ollut. Ei olisi siellä. Ja sitten mitä tulee Sandro Botticelliin, niin hänen tarinansa on siinä mielessä mielenkiintoinen, että hänhän on tosiaan mukana tässä kaikessa ja on kuullut Ficinolta, on tiennyt niistä kirjoista ja se vaikuttaa hänen teoksiinsa ja hän käyttää tosi paljon symboleita. Mutta sitten myöhemmin meillä tulee sellainen vaikuttaja kuin Savonarola, jota itse kyllä ihailen. Hän oli kirkonmies, hän oli erilainen ja hyvin vahvasti vastusti de Medicejä. Itse asiassa sen takia, että Savonarola näki sen, että siellä on ihmisiä, jotka kuolee nälkään ja sitten siellä on toisia, jotka syö ja heittää ruokaa roskiin. Niin, missähän sitten me ollaan nähty tuota ennen. Niin, mutta Sandro Botticelli sitten jopa poltti omia teoksiaan, kun hän ymmärsi, että hän on tehnyt väärin. Mutta Sandro Botticelli oli tosissaan, niin hän oli hovimaalarina de Medicien hovissa ja siinä hänen Venus-teoksessaan niin siinä on tietysti, jos kysyit, että mitä symboleita siinä on, no siinä on tietysti se Venus, mytologinen rakkauden jumalatar, niin sit hänestähän sanottiin, että hän syntyi merenvaahdosta, eli ei sukupuoliyhteyden kautta, niin hänkin seisoo simpukan päällä. Simpukka on symboli, jota Neitsyt Maariastakin on sitten kristillisessä taiteessa käytetty neitsyyden symbolina, johtuen siitä, että sen ajan ajatus oli juuri se, että kun toi simpukka ei synny sukupuoliyhteyden kautta, niin sitten se on neitsyyden symboli, että se on semmoisia isoimpia merkille pantavia. Sitten siinä on ton Venuksen, jos ajattelisi, että se taulu on meidän edessä, niin Venuksen pään yläpuolella, vasemmalla puolella, niin siinä on kaksi hahmoa, jotka on tuulen symboleita. Siellä on Zephyros, joka on länsituulen symboli, ja se sama länsituuli, niin se esiintyy myös kevätteoksessa. Sitten siinä on nymfejä, jäin oikein miettimään. No ne vesi on kuvattu mielenkiintoisella tavalla, itse asiassa ei niinkään renessanssitaiteen tavalla, vaan gotiikan tavalla semmoisina pieninä aaltoina, jotka on. Mutta mietin, että no joo, nämä mytologiset symbolit ja sitten se simpukka, joka siinä on, niin ne on semmoisia, mitkä heti osuu silmiin. Joo, mulla tulee mieleen nämä Venuksen valtoimenen olevat punertavat hiukset. Kyllä joo, ja siinä on käytetty vielä kultaa niiden hiusten välissä, että ne on se tuulen voima ja kaikki, niin siinä tulee vähän semmoinen, miten sen sanoisi, ilmavuus. Hienosti. Siis hän on onnistunut siinä, koska siis ne ihan tälleen maalikollekin ne näyttää todella niin kuin kuohkeelta ja semmoiselta, että ne on niin kuin föönattu. Kyllä. Mennään sitten, pysytään niin kuin saman meren äärellä, mutta mennään sinne ihan sinne itäisempään kolkkaan eri niin kuin temppelivuorelle. Mm-hmm. Kalliomoskeja. Kahdeksan kulmaa. Mitä se symbolisoi? Toi kahdeksankulmaisuus, se on kans tosi, siis kahdeksan, niin se on jotain, mitä on meidän maailman jälkeen. Mä sanon tähän kohtaan, eli siis se temppelivuoren moskeja, tai se, niin siinä on kahdeksan kulmaa, eli siis se on niin kuin samanmuotoinen ylhäältä päin katsottuna 1D-kuvana kuin meidän stop-merkki. Joo. Kahdeksan kulmio on semmoinen... No ensinnäkin sanotaan näin, että monikulmiot on sen takia esimerkiksi kristillisessä traditiossa tosi merkittäviä, koska ne yhdistää neliön tai suorakaiteen ja ympyrän. Ja neliön ja suorakaiteen symboliikka, koska yleensä kosmostahan on aina tutkittu geometristen esineiden kautta. Esimerkiksi Platonilla on semmoiset monikulmiot, särmikkeät, joiden kautta hän yrittää hahmottaa maailmankaikkeutta. Ja ympyrä on perinteisesti, ja puhuu jo ajasta ennen kristinuskoa, esimerkiksi esihindulaisessa kulttuurissa, arjalaisessa kulttuurissa, niin se on makrokosmos, koska siinä ei tule kulmaa vastaan, vaan se jatkuu, se on ikuisuus ja se on makrokosmos. Sitten
meillä on neliöt, jota käytetään, ja se on mikrokosmos, eli se, missä me ihmiset eletään, koska siinä tulee aina se kulma vastaan. Ja jos mietitään sitten, että mikä paikka on temppeli, moskeija tai temppeli, temppelivuori, mikä paikka se on? Se on paikka, jossa ihminen kohtaa Jumalan, eli mikrokosmos kohtaa makrokosmoksen. Ja silloin on luonnollista, että se on monikulmio. Mutta miksi se on just 8 kulmio, miksei se ole 6 kulmio tai 10 kulmio? Niin se taas johtuu sitten, voisi sanoa, juutalais-kristillisestä perimästä. Koska meidän luomiskertomuksessa on 7 päivää, niin sit meille 7 on tullut semmoinen täydellisyyden luku, ja silloin maailma on ollut valmis. Ja 6 on ihmisen luku, eli se on vähän hienompi sitten sen takia, jos se 6 laitetaan 3 kertaa, eli 666, niin silloin ihminen yrittää olla ikään kuin 3-yhteinen Jumala, niin sitten se on paholaisen luku, koska se... Tekee huonommin ne työt. Ja sitten 8, niin siitä tuli Uuden testamentin luku, eli Vanhan testamentin luku on 7, koska siellä on ne luomisen päivät. Sitten Uusi testamentti on jotain, mikä tulee sen jälkeen. Niin silloin 8 tulee ylösnousemuksen, täydellisyyden, sen tavallaan ihmisen maailman jälkeen olevan luku. Ja silloin tietysti, kun ihminen ja Jumala kohtaa ja menee temppeliin, niin he tavoittelee sitä, mikä on tämän meidän maallisen yläpuolella, niin sen takia mieluummin 8 kuin 6 kulmio. Olipas mielenkiintoinen tarina tuo. Se, mikä on mielenkiintoista, on, että siellä Temppelivuoren moskeijassa on tämä peruskivi. Eli siellä on palasta kalliota, missä väitetysti liiton arkki on maannut joskus. Jos sä saisit luvan mennä selälleen siellä makamaan, mitä et taatusti kyllä saa, ja katsoisit ylöspäin, niin siellä on kupoli yläpuolella. Ja nyt tullaan, tuossa tuli jo aiemmin, mulla tuli heti mieleen tämä hermetismin ehkä suurin ja tunnetun prinsippi, että se kaikki, mikä on ylhäällä, on sama kuin se kaikki, mikä on alhaalla. Ja näin voi ykseyden ihme toteutua, eli tullaan tähän monoteismiin. Mutta siis jos sä menisit makaamaan sinne, tosiaan sä näkisit sen kupolin. No, tämä on tämä tavallaan makrokosmos. Sitten kun mennään mikrokosmoksen tasolle, niin ihmisen aivoissa on tämmöinen lisäke kuin käpylisäke. Ja siitä löydettiin vuonna 2006 sähkömikroskoopilla, että siellä on tämmöisiä kristalleja, eli siis siellä on kiveä. Ja tästä on vedetty sitten niin kuin eräät tahot vetänyt tämmöisiä aika hurjiakin päätelmiä, että siis käytännössä se kristallikivi siellä vastaa tätä peruskiveä, mikä on siinä Temppelivuoren moskeijassa, ja kummakin yläpuolella on kupoli, eli siis ihmisen aivoissakin on tämä kupoli. Niinku. Ja tämä on vaan niin jännästi osuu, niinku, jossa totta kai ihminen näkee merkityksiä siellä, missä se haluaa nähdä. Mutta niinku, no, mä otin tämän vaan esille, että se on mielenkiintoinen tämmöinen ajatusleikki, että voisiko se olla niinku, niin ylhäällä niin kuin alhaallakin. Makrokosmos on se temppeli ja mikrokosmos on sitten niinku sun omat aivot, missä on tämä kivi, peruskivi, mikä on vielä käpylisäkkeessä, ja sitten siitä on kupoli yläpuolella, ja sitten sitä kautta kun sä pääset tiettyihin tiloihin, niin sulla avautuu ihan uusi maailma. Ja tähän mä sanon vielä sen verran, että se on myös mielenkiintoista, että käpylisäkkeestä on nähdäkseni ihan tieteellisesti todistettu, että se tuottaa tietyissä tiloissa, se tuottaa DMT:tä, mitä pidetään tämmöisenä, niin kuin, sitä pitää psykedeellinen, mutta niin kuin jokainen tietää, mitä psykedeellinen tekee, että ne avaa ihan uusia ulottuvuuksia, jos näin voi sanoa. Tämä oli tämmöisenä niin kuin pienenä ajatusleikkinä tähän kohtaan. Mutta tuostahan minulla ainakin tulee heti mieleen, että tuohon periaatteessa vastaa humoraalioppia. Eli mikro- ja makrokosmoksen yhtyminen humoraaliopin mukaan, niin sehän lähtee siitä, että meidän makrokosmos, eli maailmankaikkeus on koostunut silloin, mitä alkemistitkin käytti, kun on heistä puhuttu, niin se on tulimaa, ilma ja vesi on ne perusaineet. Ja sitten mikrokosmoksessa, eli ihmisessä, on 4 nestettä, musta sappi, keltainen sappi, lima tai lymfaneste, kummallimestähän ja veri. Ja hehän lähtee juuri siitä, että ne on kaikki kytköksissä toisissaan, että jokaista alkuainetta vastaa joku neste, joka on meissä. Ja he on sitä mieltä, että silloin kun ihminen on sopusoinnussa, eli nesteet on oikea määrä ja ne on sopusoinnussa niihin maailman kaikkeuden alkuaineisiin, niin silloin ihminen voi hyvin. Ja se on oikeastaan kyse on vain terminologiasta, että kyllähän me kaikki suuren ilmastokriisin keskellä ymmärrämme sen, että jos me emme elä harmoniassa makrokosmoksen kanssa ja sen kanssa, niin sitten joku menee pieleen ja pahasti. Ja todennäköisesti me maksetaan siitä se kovin hinta, koska me jäädään aina toiseksi makrokosmokselle, koska olemme mikrokosmoksessa. Nimenomaan. Niin kuin tässä ajatuksessa. Sitten kun mennään ihmisen sisään, niin sitten tietenkin asetelmat muuttuu. Kirjassa symbolit. Sulla on yksi semmoinen taikasana, minkä mä löysin sieltä, eli on tämä Melchizedek. Mm.
mä luin 2000-luvun alkupuolella tämmöisen kirjan, joka oli kirjoittanut tämmöinen henkilö kuin Drunvalo Melchizedek. Ja siis kysehän arvonimestä. Se ei ole hänen oikea nimensä. Mutta hänellä oli tämmöinen kirja kuin Elämänkukan salaisuus. Ja se niin kuin räjäytti niin kuin potin niin sanotusti mulle aika paljon. Se on ihan uskomaton. Tämä mulle se oli siihen kohtaan just se, mitä mä tarvitsin. Ja se, miten mä päädyin sen kirjan luo, oli aika hauska tarina. Mä kerron sen taas lyhyesti. Eli siis oli syksy, pimeätä, sato. Meni suomalaisen kirjakauppaan. Mä ajattelin, että mä ostan joku kirja, jos mä löydän. Niin kun. Ja mä selasin jonkun aikaa ihan toista hyllyä. Sitten mä menin tämän hyllyn ääreen, mistä kirja oli. Ja se tipahti sieltä hyllystä. Siis ihan oikeasti tipahti mun eteen. Mä nostin sen ja mä rupesin katsoa, niin kun mä en hirveästi edes lukenut sitä. Selasin nopeasti, sitten tää oli tää Smotan tänään. Ja mä luin sen niin kuin saman tien putkeen. Ja sitten mä ostin sen kakkososan ja mä luin senkin putkeen. Ja nyt kun mä katson taaksepäin, niin mä en ymmärtänyt siitä mitään. Mutta se oli kumminkin semmoinen kokemus, mikä avasi jotain musta. Mä rupesin taas niin kuin tutkimaan asioita siltä suunnalta hyvin paljon enemmän. Mutta sitten on tämä Melchizedek, eli siis käsittääkseni tämä liittyy kristinuskoon jollain tavalla. Joo, ja juutalaisuuteen. Eli hän oli siis juutalainen pappi. Hallitsijapappi. Kyllä, joo. Kyllä. Ja se on ihan totta, että hänestä ei hirveän paljon vanhassa testamentissa välttämättä ole kerrottu, mutta varhaisen kristillisuskon aikana, niin kyllähän te esitettiin aika usein, ja se liittyy nimenomaan uhreihin. Eli pohdittiin kristiuskossakin sitä, että mitä uhrataan ja miten Jumalalle uhraaminen on tärkeää. Eli silloin tavallaan toi Melchizedek niin tulee näissä yhteyksissä esiin, koska hän uhrasi Jumalalle leipää. Mutta siis hän on käsittääkseni ihan oikea historiallinen henkilö, se on kai pystytty todistamaan. Kyllä, kyllä. Niin kuin yleensä Raamatun henkilöistä suuri osa on. Sitten meillä on niitä, jotka ei välttämättä ole historiallisia henkilöitä. Et siis kyllähän Vanhan testamentin kertomuksetkin, niin ne on yksi tapa kirjoittaa historiaa. Ja ne on laitettu kertomuksen muotoon ja sinne on joskus laitettu sitten fiktiivisiäkin hahmoja, kuten esimerkiksi ajattelisit vaikka Kain ja Aapel on olleet. Ja se johtuu siitä, että ihmisellä on ollut aina tarve isoja asioita säilyttää tuleville polville. Ja silloin kun ei ollut kirjoitustaitoa, niin sitten jos se olisi semmoista historian kirjoitusta, että 1789 Ranskan suuri vallankumous ja sitten hirmuhalli, kukaan ei muistaisi sitä. Niin jos mietin vaikka sitä Kainin ja Aapelin kertomusta, vaikka Kainin ja Aapelia ei ole ollut, mutta se historiallinen iso muutos, joka on tapahtunut, että siinähän toinen uhraa leipää ja toinen uhraa lihaa, niin se mistä siinä meille kerrotaan, siinä kerrotaan meille siitä, että ihminen siirtyy maanviljelyskulttuuriin. Tai no se ei ole kyllä luterilaisessa raamatussa, mutta katolisilla on kertomus Tobitista, jonka isä tulee sokeeksi ja sitten hän joutuu semmoista ihmeellistä kalasaali tekemään. Mistä siinä on kyse? Siinä on kyse siitä, että opittiin leikkaamaan kaihi kalanruodolla. Ja silloin tietysti niin meillä ei ole sitä topiitti ollut, mutta se keksintö on ihan tosi, että osattiin korjata. Ja Raamattu on tosiaan, niin siellä on ihan oikeasti nämä tämmöiset papit ja hallitsijat, niin kuin Melchizedek, ne on ollut ihan oikeita henkilöitä. Mutta sitten isot muutokset, niin ne kerrotaan kertomuksenomaisesti, kuten nämä. Tämä on käsittääkseni jonkinlainen veljeskunta tai joku, mikä niin kuin mä en ole hirveästi löytänyt tietoa, jotenkin tuntuu, että tämä on ihan oikea tämmöinen salaseura, tästä ei paljon dataa löydy. Ei välttämättä sitten, se on just niin jännä, itse on täysin sitä vastaan, että jos on tietoa, niin sitä pitää antaa, koska me olemme kaikki välineitä. Tieto kuuluu kaikille. Niin. Ja sitten tavallaan sekin, että mitä sillä tiedolla tekee. Rakas ystävä, kirjailija Kaari Utrio, niin hän kerran sanoi minulle, kun enhän minäkään aina ole kirjoja kirjoittanut, tietokirjoja tai näin, mutta hän oli semmoinen iso inspiraattori, kun olemme jutelleet paljon ja sitten hän kuunteli, niin hän kerran sanoi minulle, että Liisa, että jos sinulla on 40 kiloa kultaa ja sinä et näytä sitä kenellekään. Niin onko sulla sitä niin? Niin. Onko sulla paljon? Niin. Nimenomaan, onko sitä ja mitä hyötyä siitä on. Ja sitten aloin miettiä, että se on ihan totta, että enhän minä itselleni tietoa kerää. Ja sitten se todellinen, niin kuin aina sanotaan, että antamisen riemu on suurin, niin se on ihan totta tiedonkin kanssa, että silloin kun pitää luennon ja näkee, että jollain ihmisellä tulee joku, se näkee, on luennoilla, näkee heidän ilmeistään, että heillä välähti lamppu jotain. Sitten. Niin onhan se paljon, eihän semmoinen, että minä olen opiskelua pidä itselläni, niin ei siinä kääriliinassa ole taskuja, ei tiedonkaan kanssa. Tähän mun täytyy sanoa
yksi vanha kiinalainen viisaus, jota mä en osaa sanoa suomeksi, mutta mä sanon sen englanniksi, koska mä oon englannin kieltä sen löytänyt. Eli siis, to know but not to do is not to know. Eli juuri, että kun sä saat sen tiedon, niin sun täytyy tehdä sille jotain hyödyllistä, jakaa sitä eteenpäin tai rakentaa jotain tai muuttaa maailmaa jollain tavalla, koska muuten sä et tiedä mitään. Mm. No se on se sama, mikä on sitten, palataan Raamattuun, ei ne puheet, vaan ne teot. Kyllä. Ja se koskee myös tietoa. Et siinä mielessä niin onhan noita salaseuroja ollut, että meillä on tietoja, me varjelemme sitä. Ja esimerkiksi kun puhuttiin tästä Melkisedekin seurasta ja sitten aikaisemmin puhuttiin ne meiditsistä, heilläkin oli loppiaisseura, loppiainen itämaan tietäjät, eli heillä oli tietoa. Et se ei ollut niin julkinen, eli Platanin akatemia opetti vaikkapa Michelangelon kirjoittaa sonetteja tai tietää kappalasta tai tuon Sandro Botticellin. Mutta sitten heillä oli loppiaisseura, joka oli pienemmässä piirissä ja siitäkin on hirveän vähän tietoa ja se on sääli. Toisaalta ymmärrän, koska siihen aikaan kuitenkin kirkkovaltio oli myöskin valtavan iso sotilaallinen voima ja Firenze ei ollut. Oli kauppia. Joo, ja monta kertaa ihmiset tiesi, että jos ne puhuu näitä julkisesti, niin tulee nuuskaan niskaa, että niin kirkko sitten kyllä ottaa hyvällä säkällä puhutteluun, mutta jos ei muuten, niin sitten niin roviolle joudut tai johonkin muuhun kidutuslaitteeseen venytettäväksi, vanutettavaksi. Se on ihan totta. Onhan nykypäivänäkin se, että kyllähän minäkin joka kerta, kun on ollut jossain vaikka televisio-ohjelmassa, niin sitten seuraavana päivänä sähköposti täyttyy. Yleensä ne alkaa sillä kommunistihuora. Mutta sen riskin ottaa ja se täytyy ottaa, taikka sitten ei. Itse on ikinä ymmärtänyt itseäni poliittisena henkilönä, se on mielenkiintoista se nimitystapa, joka on. Mutta siis toihan on, niin, en mä tiedä. Mulla oli Pentti Paakkola oli viime ohjelmassa tuossa, me juteltiin niin kuin koulukiusaamisesta ja sitä, että miten siinä on vaikea puuttua ja että niin kuin opettajat pelkää vanhempia ja seurauksia monta kertaa. Johon mä sitten vastasin hänelle näin, että kun sä tiedät, että sä teet oikein moraalisesti, niin silloin sulla on perälautakunnossa. Sun ei tarvitse hävetä mitään eikä pelätä mitään. Jos sulle tulee seurauksia, niin sä voit niin kun, tiedät, sä olla leukapystys kumminkin, niin kun, että mä teen oikein ja sä teet väärin. Tietenkin joku voi sitten sanoa, että jos sulla menee työpaikka sen takia, niin se on halpa hupi, johon minä vastaan näin, että kun yksi ovi sulkeutuu, niin toinen avautuu. Että vuoden päästä sä voit olla hyvin iloinen, että sulta meni se työpaikka, koska se avasi sulle jonkun toisen oven, missä sä nyt olet ja sä oot paljon tyytyväisempi. Niin joo, ja sitten minun onni on tietysti se, kun minun on vapaa-ammatinharjoittaja, että minun ei voi kukaan irti sanoa. Mutta joo, kyllä se on niin. Itse olen miettinyt ihan henkilökohtaiselta kannalta, että se, että olenko hiljaa vai puhunko, mitä ajattelen, niin kyllä minulla on, niin kuin, minun mittari on siinä, että pystynkö katsoa itteeni peilistä. Juuri näin. Että jos minä alan nöyristelemään, niin sitten voi enää katsoa. Joo, ja se aiheuttaa sitten monta kertaa monia muitakin ongelmia, että rupeaa sitten sairastelemaan ja muuta, koska sun tavallaan sä sisälläsi tiedät, että sä oot niin kuin ristiriidassa sen kanssa, mitä sä haluaisit olla, niin sun teot ei ole niitä, mitä sä niin kuin puhut toisille ihmisille, että niin kuin practice what you preach, englanninkielinen termi. Ja mun mielestä mä nostan hattua sulle, en kirjaimellisesti, koska mulla on kuulokkeet päässä ja ne lähtee muuten lentoon, mutta se, että se on mun mielestä niin kuin hienon ihmisen hieno teko, että hän uskaltaa olla sitä, mihin hän uskoo ja minkä hän tietää olevan oikein, koska nykyään on vallalla tämä moraalirelativismi, eli jokainen määrittää omat parametrit itselleen ja niin kun, hyvä esimerkki siitä on tämmöinen, että jos vaikka sä meet johonkin kapaaliin ja ostat paidan, niin ainoa mistä sä tykkäät on se, että sä saat kympili jonkun rätin itsellesi, vaikka sä et ajattele yhtään sitä, että niin kun joku lapsi on esimerkiksi niin kun ommellut sen ja niin kun, että sä tavallaan pidät sitä systeemiä yllä, mutta sille ei mitään väliä, kunhan minä saan vaan, että minä ja mun kivat. Me, myself and I-kulttuuri on niin kuin todella ikävällä tavalla ottanut otteeseen nykymaailman. Sitten se, mikä vielä on erittäin hullua, on se, että sitten nämä ihmiset, jotka oikeasti yrittää tehdä oikein, niin ne pyritään leimaamaan, hiljentämään ja sensuroimaan. Ja kuulijoille sen verran, että jotkut on sanonut mulle, että miksi mä laitan tätä YouTubeen, niin tämä on yksi syy, miksi mä en tule ikinä laittaa tätä YouTubeen, koska mä en halua laittaa sellaisen yrityksen, kytkeä itseäni sellaisen yritykseen, joka toimii moraalisesti väärin. Piste. Se ei tule ikinä tule sinne, vaikka ne löysi mulle mitä kultaa ja mirhaa ja mannaa tuohon noin, niin ei tule ole siellä. Miten sä kiinnostuit symboleista? Oikeastaan sillä tavalla, kun mä oon opastanut aika paljon museo-opastuksia. Sä oot kirjoittanut paljon matkakirjoja. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten tosissaan matkakirjojen lisäksi, niin sitten ihan ihmisten edessä. Ja kyllä ne kysymykset
oikeastaan, kun sen taideteoksen edessä oli, ja sitten totta kai niin eihän se, että minä vaan puhun, vaan että mikä teitä tässä teoksessa kiinnostaa tai mihin. Että kyllähän niin taiteen tutkijalle voi olla, että toi on sen takia näin näin, ja sittenhän me helposti ajatellaan, että kaikki tietää sen, minkä minäkin tiedän. Mm-hmm. Mutta sitten kun antaa mahdollisuuden niille ihmisille, että mikä tuossa kuvassa kiinnostaa, niin sitten huomasi, että ne kiinnostuksen kohteet oli aina ne symbolit. Miksi tuossa on kananmuna? Miksi tuossa on etana? Mitä toi merkki tarkoittaa? Se puhuttelee jotain niin kuin alkukantasta meissä. Me ymmärretään ja me tunnetaan vetoa niin. Kyllä. Ja juuri ton takia sitten niin sit minä ajattelin, että no sit siitä täytyy alkaa kertomaan enemmän, koska se näyttää olevan. Ehkä en itse edes olisi sanonut, että se on se kiinnostavin osa taiteessa, koska ehkä sit itse ajattelin, että ne saattaa olla vähän itsestäänselvyyksiä. Totta kai aina voi oppia lisää, enkä tarkoita sitä, että minä hallitsen maailman kaikki symbolit, en edes puolia niistä. Mutta sitten kun huomasin, että se kiinnostaa muita, niin sitten mietin, että siitä tästä täytyy alkaa puhumaan. Vau. Oletko käynyt Vatikaanissa koskaan? Joo, olen käynyt useita kertoja. Vau, millainen paikka se on? Kerro vähän siitä. No joo, lyhyesti niin se on maailman pienin valtio, jonka syntyvyys on nolla ja kaikki asukkaat on miehiä. Joo. Sehän se on. Mutta sitten noin muuten, niin siellä on hirveän mielenkiintoisia asioita, että on ollut tilaisuus tietysti käydä siellä niin kuin Pietarin kirkon alla, siellä arkeologisilla alueilla, heidän puutarhoissaan ja sitten tutkijana on joskus päässyt sinne katsomaan niitä kirjoja, että sinnehän haetaan lupaa niin kuin kirjastoihin. Joo, millainen prosedyyri? Eli siis mun ymmärtääkseni sun tarvii tietää täsmälleen, mitä sä haet siellä. Kyllä, joo, ei siellä saa sitten muuta katsoa. Mutta ne on äärimmäisen, tavallaan ymmärrän sen, että enkä edes väittäisikö jotkut sitten, tietysti viihdekirjailijat, että siellä on jotain ihan salatietoa. Minä en koe sitä sellaisena, että siellä salataan tietoa, vaan se, että ne on äärimmäisen arvokkaita dokumentteja, eikä niitä voi ketä tahansa päästä näpeltää, koska sitten niitä ei enää ole. Ja se, mikä varmaan monilta on jäänyt tietämättä tai huomaamatta, niin siellä on semmoinen, siellä puutarhassa sisällä, se, niin kuin aitojen sisällä, mutta puutarhassa, niin siellä on semmoinen vähän niin kuin puoliympyrä muotoinen ulkona oleva tila, koska siellä ilmasto sallii. Niin se on paikka, missä kaikkien alojen tiedemiehet käy paaville kertomassa yleensä kerran viikossa, mitä on tapahtunut missä tieteessä. Mennään. Niin, missä mennään. Että se, kun olisikin tilaisuus siihen kaikki, ja toivoisi, että kaikki maailman niin kuin valtaa pitävät, niin heilläkin olisi. He tekisivät tosi hyvää, että he tietää, mitä tieteessä tapahtuu. Ja kai se ideaali yhteiskunnissa olisi niin, mutta siellä Vatikaanissa tapahtuu ihan oikeasti, että paavi aina tietää, että mitä kosmologiassa kuuluu, mitä on. Heillähän on oma tähtitornikin. On, joo, se on kanssa. He tutkii sitä niin kuin ihan vaan semmoisella ihmisellä, jotka naureskelee tuolle, niin sitten voi ruveta ajattelemaan, niin kuin, että tämmöiset ihmiset kumminkin uskoo siihen ja tutkii ja haluaa tietää, mitä siellä tapahtuu taivaalla. Paavista päästäänkin sitten semmoiseen asiaan, että itse asiassa parikin asiaa. Oletko kuullut ikinä tällaista, että on valkoinen ja musta paavi? Siis en tiedä viittaatko samaa, mutta siis pitkäänhän oli semmoinen ajatus, että tuolla hetkinen, nyt täytyy oikein miettiä, mikä on Orvieton tuomiokirkossa, niin sinne on laitettu paavien kuvat katon rajaan. Ja siellä aina sitten sanottiin, että no nyt alkaa käydä paikat vähin, ja sitten on näin maailmanlopun ennustuksia ollut aina, niin sitten oli, että joo, ja sitten se toiseksi viimeinen on musta paavi, ja sitten sen jälkeen tulee maailmanloppu. Mä viittaan siihen, että aina niin kuin, kun on niin sanottu niin kuin eksoteerinen paavi, eli tämä valkoinen, jonka joo, minä olin liian konkreettinen. Sitten on tämä esoteerinen musta paavi, joka on siis jesuiitta aina, ja joka pitää, jotkut sanoit, joka pitää niin kuin sitä oikeaa valtaa kädessään. Oot kuullut tästä? Joo, on. Joo, mä ehkä huonosti vähän avasin. Joo, ei se, minä olin niin kauhean konkreettisena. No nythän siellä on jesuiittaan paavi. Kyllä, niillä on sekä eksoteerinen että esoteerinen puoli hallussa. Mutta tämäkin on semmoinen asia, että ei tähän ihan joka päivä törmää oikein missään. Että se oikeasti se heidän järjestelmänsä on tällainen, vaan ihmiset monta kertaa kuvittelee. Mä en tiedä, kerrotaanko se ihan niin kuin katolilaisille, että he tietää sen kyllä, että on tämmöinen. Vai onko se vaan, että se pitää niin kuin jostain osata kaivaa? Ei sitä aina oikeastaan, ei niinkään ajatella noin. Ja kyseethän on tavallaan, nuo nimitykset on tullut itse asiassa kaapujen väristä. Kyllä, juuri näin. Se ei niinku millään tavalla symbolisoi niinku moraalia, vaan se symbolisoi niinku sitä, mitä he pitää. Mennään siihen toiseen asiaan, mikä liittyy paavin, eli tämä paavin hiippa. Kerro vähän siitä. No joo, hiipat ja yleensäkin valtiaiden päähineet.
nehän on, ne on tosi mielenkiintoisia sinänsä, että jo faaraoilla oli omat päähineensä ja päähine liittyy aika usein tietämiseen ja valtaan. Noissa hiipoissa ja mitroissa. Sehän on muuten se oikea nimikin, Mitra. Joo, Mitra. Niin, siinä on oikeastaan sitä samaa symbolisesti, mitä meillä on temppeleiden sisäänkäynnissä ja itse asiassa myöskin suurkirkon, ton Helsingin tuomiokirkon edessä. Eli siinä on ikään kuin päätykolmiota. Ja päätykolmioideahan on se, että meillä on se yksi ykseys ja sitten se tulee sieltä alaspäin. Tai sitten voisi ajatella, että se Jumala, joka laskeutuu ihmisiä kohden. Mutta Paavilla on monia päähineitä, että jos toi tuommoinen, miten se sanoisi, kartiotyyppinen tai tötterötyyppinen päähine, niin kertoo sitä ylöspäin menemistä ja vähän samaa mallia oikeastaan kuin jossain kynttilän liekissäkin osin. Sitten on Paavilon toinen päähine, jonka nimi on Zucchino. Se on sama mallinen kuin juutalaisten kipa. Ja niissä on merkittävä symbolinen ero. Kun ne on ympyränmallisia, no nykyisin niitä tietysti voidaan ihan teknisesti tehdä niin, kun kangasta voidaan prässää mihin mallin tahansa, että ne on yhdestä kangaspalasta tehty. Mutta ennen kuin ei pystytty, niin ne tehtiin sillä tavoin, että ne tehtiin monesta kangaspalasta. Ja se on mielenkiintoinen, kun puhun siitä, että vanhan testamentin symboliluku on 7 ja uuden on 8, niin Paavin Zucchino on tehty 8 palasesta. Ja juutalaisten kipa on vanhastaan, niin se on tehty 7 palasesta. Toi on oikeastaan aika looginen, kun saa niin avaat se tolleen, niin noihin se kuuluukin mennä, jos se menee oikein. Kyllä, se kuuluu, mutta ne on just semmoisia pieniä kivoja symboliyksityiskohtia, joo, jotka kertoo, että symbolit on tärkeitä. On, ei sitä voi päähänsä laittaa ihan mitä tahansa. Joku minua viisaampi on sanonut joskus, että maailma hallitaan sanoilla, mutta kyllä ne symbolitkin on siinä aika vahvasti mukana. Että jo, ihminen vaan reagoi niihin tietyllä tavalla, kun se näkee. Tuosta Paavin mitrasta sen verran, että kun sä katsot sivulta päin sitä, sehän muistuttaa tietyllä tavalla kalan päätä. Mm-hmm. Tai tietysti kulmasta, että se on joku kalan ammonainen suu. Ja sitten jos mennään kaksosvirran maahan, niin siellä oli näitä pappeja, kello oli tämmöinen kalapuku päällä, voi melkein sanoa. Eli se kalapää oli vedetty tuohon pään päälle ja sitten se kalan niin kun runko roikkui siellä selkäpuolella. Kun katsoo niitä, kun niitä on tehty niitä reliefejä ja näitä, mitkä on ollut Mesopotamiassa, ja sitten kun ottaa jonkun Paavin päähineen tietystä kulmasta, niin niissä on hämmästyttävä yhdennäköisyys. Ja jopa on semmoisia Paavin päähineitä, että sinne on laitettu semmoiset niinku ympyrät tänne ylös tiettyyn kohtaan, kultaiset ympyrät tai jotkut. Ja kun sä käännät sen tiettyyn kulman, niin se vaan muistuttaa kalan päätä niinku täysin. Mulla on tämänhetkinen käsitys on siitä, että se ei voi olla sattumaa. Sillä täytyy olla joku yhteys siihen. No itse asiassa kyllä noilla kaiken kaikkiaan se, että vallan päähineillä, niin niillä on yhteys. Itse asiassa egyptiläinen, se valkoinen, kun se oli kaksi kruunua Egyptin faaraon punainen päässä. Ja valkoinen, joo. Ylä- ja ala-Egypti. Kyllä, niin se valkoinenhan on myöskin samaa mallia tai näin. Ja kala sinänsä, niin siinä on hirveästi symbolimerkityksiä, paitsi se kristittyjen kala eli iktys, Jeesus Kristus, Jumalan poika pelastaja, josta ne sanat tulee. Mutta kala liikkuu vedessä ja vesi on aina puhtauden symboli. Ja rituaalikylvyt, kaikki tämmöisiä, on äärimmäisen tärkeitä uskonnossa kuin uskonnossa käytännössä. Kaste. Mm. Ja sitten nyt mun katkesi ajatus. Yksi ajatus, mikä ei katkenut, oli se, että mun piti kysyä siitä faaran päähineestä. Kun sieltä lähtee se kultainen, se kiekkura, mikä on tosi pitkä, niin osaatko kertoa, mikä ihme se on? Se, mikä on siinä takana, ei siinä edessä oleva käärme. Se on semmoinen ihmeellinen. Niillä on periaatteessa niillä on sama tehtävä, eli ne on sitä tietämystä. Ja tietysti se käärme oli sitäkin, että se vähän pelottaa vihollisia, mutta kaiken kaikkiaan niin se tietämys. Ja se on kanssa semmoinen, ehkä nykypäivänä voitaisiin sanoa, että se on antenninomainen. Eli se kertoo siitä yhteydestä. Joo, nimenomaan yhteydessä niin yläkertaa. Nyt mä muistin sen toisen vesijutun, mikä mun piti sanoa, eli siis kristinusko, Jeesus, silloinhan elettiin kalan aikaa. Että tähti taivaalla näkyy kalan, niin kuin zodiakki siis, eli siis horos. Mikä on zodiakin suomenkielinen vaste? Se ei ole horos. Siis on horoskooppimerkki, mutta sitten kun se menee tähtitieteeseen, niin mä en ole löytänyt sille sanaa. No tähtimerkeistä puhutaan niin yleisesti. Niin, että oltiin kalan tähtimerkissä silloin. Ja nythän ollaan siirtymässä vesimiehen aikaa, en tiedä koska siirretään. Jotkut sanovat, että ollaan siirrytty jo. No, jos se on tämmöistä, niin voitaisiin siirtyä johonkin muuhun aikaan, että ei hyvältä näytä. Mutta se vesi on, silloin kyllä iso rooli, että ja siis ennen vanhaahan käsittääkseni ja nykyäänkin vielä synnytään vedessä, että paljon synnytetään vedessä, että se on se ensimmäinen elementti, missä sä kehityt. Kyllä. Ja sitten kaiken kaikkiaan, jos miettii siis ihan
nimenomaan esihistoriallisia aikoja, milloin meillä syntyy mytologiat, niin siellähän puhutaan alkumerestä. Kyllä. Ja sitten alkumerestä kaikki lähtee kehittymään. Muistaakseni ilmestyskirjan ensimmäisessä kuvataan, että miten niin kuin maapallo syntyy, tai miten niin kuin Jumala otti luomisen, niin hän sanoi, että ensin oli ääni, mikä on aika mielenkiintoinen. Koska äänellähän pystyy, mekin ollaan suuri osa vettä, niin, kun tietyt taajuudet tulee, niin se on jännä, miten vesi käyttäytyy. Et vedellä on paljon semmoisia mystisiä, tutkimattomia ominaisuuksia, joita jos on tutkittukin, niin ei ainakaan meille ole kerrottu niistä, että ne tiedetään. Mennäänpä eteenpäin. Eli mä haluaisin kysyä sulta, että mitä sun mielestä semmoinen ihminen, joka poseeraa taulun edessä, jonka nimi on Saatana kutsuu joukkojaan. Ja siis tää on Thomas Lawrence, englantilainen taiteilija, joka hyväksyttiin, kaikkein nuorin englantilainen, joka on hyväksytty niin kuin kuninkaalliseen taideakatemiaan 24-vuotiaana. Hän maalasi tämän 26-vuotiaana tämän taulun. Sä et tunne sitä taulua. En onnistu palauttaa sitä mieleen. Siis siinä on vaan tämmöinen niin kuin mahtipontinen, vähän niin kuin kreikkalaisen Adoniksen näköinen mies, jolla on ylisuuret silmät. Se on vähän semmoisen pelossa, vähän niin kuin altapäin maalattu. Vähän semmoisen pelottavan näköinen. Sitten se on just sen näköinen, että se niin kuin vaan niin kuin kutsuu niin kuin joukkojaan. Ja sitten siinä on vasemmalla puolella, eli katsottuna oikealla puolella, olenko mä tarpeeksi sekavan, että sanoin. Siis jos sä katsot sitä taulun niin oikealla puolella, niin siinä on semmoinen epämääräinen hahmo. Ja sitten siellä takana näkyy myös joku semmoinen hyvin eteerinen hahmo. Mutta sen taulun nimi on Saatana kutsuu joukkojaan. Kaksi tämmöistä henkilöä poseeraa sen edessä. Sitten on valokuva olemassa. Ja mä väitän, että nämä henkilöt tietää sen taulun, ensinnäkin nimen ja sen merkityksen. Ja nämä kaksi henkilöä on Jacob Rothschild ja sitten on Marina Abramović. Tunnetko? Marina Abramović on nähnyt paljonkin hänen teoksiaan. Joo, aikamoinen. Balkanin parokki on yksi hänen tosissaan hienoimpia teoksia, mitä on nähnyt. Joo, ja sitten hänellä oli hänen mies, silloisen miehensä kanssa hän oli se yksi esitys, missä ne läimii tunni toisiaan kasvoihin. Kyllä. Siis ihan käsittämätön niinku. Joo, hyvin konkreettista taidetta. Kyllä, joo. Ja sitten hänellä on nämä kuuluisat, mitkä oli nyt viime Yhdysvaltain vaalien yhteydessä, nämä Spirit Cooking-juhlat, missä hän kutsuu ystäviään syömään. Ensin oli tämmöisiä pienen piirin juhlia, mutta sitten nämä lähti käsistä niin sanotusti. Ne oli monen sanan henkilön juhlia, missä muun muassa tarjottiin kakkuja, mitkä oli niin kuin ihmisen muotoisia. Ja sitten kun se leikkasi sen auki, niin se oli ihan niin kuin se olisi ollut lihaa sisällä. Ihan käsittämätön. Mutta nämä kaksi ihmistä tosissaan seisoo tämän taulun edessä ja siitä on kuva olemassa. Vähän symboleihin tutustuneena mä väitän, että tuolla on joku merkitys, että ne on valinnut juuri tuon taulun. Että ne haluaa seistä sen edessä ja että se kuva otetaan ja vielä, että se kuva lähtee leviämään. Että se ei ole mikään semmoinen, että tämä on niin kuin meidän perhealbumista, vaan se on niin kuin ihan tarkoituksella päästetty ulos. Se kuvahan sinällään, se on vähän outo, ei se niin kuin mitenkään groteski oikein mitään, se on vähän outo. Se lähinnä se nimi on siinä se, mikä hätkähdyttää. Mitä sinulla tulee mieleen? Miksi ihminen haluaa tuommoisen taulun edes olla? Että sä voit tietenkään tietää, kun sä tunnet näitä ihmisiä, jotka on motive, mutta mä väitän, että siinä on joku syy, miksi ne on valinnut tuon taulun. Se tietysti täytyy olla niin, että se jollain tavoin puhuttelee se teos jotenkin erityisellä tavalla heitä, jos valitsee. Kun mietin, että minkä taulujen edessä minä olen halunnut, että minua kuvataan, niin kyllä ne on teoksia, jotka jollain tavoin puhuttelee minua. Joo. Juuri näin. Ja sitten ehkä myös, että sä haluat viestiä jotain sillä kuvalla, että minä olen tämän taulun edessä tai olen nähnyt tämän omin silmin. Nyt mennään muurareihin. Käsitellään tässä muurareiden ehkä tunnetuimpia symboleita, eli harppi ja suorakulma. Ja sitten on se kolmas G-kirja, mutta otetaan nyt harppi tähän ensin. Mitä se symbolisoi? No kaiken kaikkiaan vapaamuurarijärjestöissä tai niihin pohjautuvissa järjestöissä, niin niissä käytetään vanhojen keskiajan katedraalirakentajien symboliikkaa hyvin paljon, koska kysehän on rakentamisesta. Eli he haluavat rakentaa maailmaa. Joo. ja parempaa maailmaa. Suorakulma tai viivotin mitta, mitä he myöskin käyttää, niin se on se, että kaiken pitää olla oikeassa mitassa. Suorakulma on sillä tavoin, että sen pitää olla hyvin rakennettua. Ja harppi on myöskin, se on mittaamisen väline. Eli sillä harpilla mitataan, kun he rakentavat jotain, että kaiken pitää olla tiettyyn tapaan ja tietyllä mitalla rakennettua.
Voidaanko ajatella harpista tällä tavalla, että kun sä piirrät harpilla, niin sä saat ympyrän. Ja ympyrä on täydellinen muoto. Sillä ei ole alku eikä sillä ole loppu. Ja siinä on myös tämä kuuluisa pi, mikä on aika mystinen luku myös, 3.14 ja sitten joku muistaa ne desimaalit. Minä en, mutta niin kuin, et sillä harpillahan hyvin usein piirretään myös ympyrä. Ilman muuta. Ja se, mistä puhuttiin, niin sitten ympyrä on nimenomaan se on se jumalallinen, se on se. Kyllä, täydellinen. Täydellisyys. Miten se G-kirjain? No G-kirjaimet, noi on semmoisia, mitkä yleisimmin. Se on tietysti hyvä muistaa, että kaikilla maailman vapaamuurareilla, niin heillähän ei ole yhteistä symboliikkaa, vaan ne on vähän kehittyneitä. Joo. Ja noi on niitä, mitä oikeastaan kaikki, mitä minä olen nähnyt, niin käytetään tosi paljon. Ja tuossa G-kirjaimessa, tietysti riippuu, voisiko sanoa vähän kielialueestakin. Se on minusta huonoin, kun aina sanotaan, että se on God, niin kuin Jumala. Joo, koska se on se helppo. Tavallaan eksoteerinen selitys sille. Se on, ja sitten kun eihän läheskään kaikki, esimerkiksi ranskalaiset vapaamuurarit eivät puhu englantia, ja me tiedämme ranskalaisten suhtautumisen englannin kieleen, niin heille ei tulisi mieleen ajatella, että heillä on englanninkielinen God, heidän jumalansa on Dieu, ja silloin hän olisi vaihtaneet sen D-ksi. Sitten tietysti geometria siinä mielessä on ihan pätevä, koska kyse on kuitenkin rakentamisesta, ja se on geometrian pohja ja koko kosmologian tutkimuksen pohja, niin se on aina geometriassa. Mutta se on kuitenkin, sehän on ruusuristiläinen liike. Periaatteelta ja ruusuristiläinen liike noin lyhyesti ja karkeasti ottaen, niin sen koko idea on siinä, että meillä on olemassa yksi totuus. Tämä on se, mitä jo renessanssiaikana, paitsi Marcello Ficino, niin sitten ennen kaikkea Pico della Mirandola, aikansa lahjakkain filosofi, niin sanoivat on se, että kun ne kaikki perustuu siihen ajatteluun, että on olemassa yksi totuus. Mutta he sanoivat, että sitä totuutta kohden voi kulkea hirveän montaa tietä. Eli se on niin kuin ekumeniaa parhaimmillaan, että ei tarvitse törkkiä niitä juutalaisia eikä islaminuskoisia, eikä myöskään antiikin filosofeja. Että kaikkihan pyrkii vain sitä totuutta kohden. Ja tämä on kuitenkin nämä vapaamuurarijärjestö, tai kaikki erilaiset vapaamuurarijärjestöt, mitä on, niin ne on kaikki ruusuristiläisiä liikkeitä. Niin siinä mielessä kyllä se kaikkein tavallaan pätemin ajatusmalli siihen G-hen on se, että se viittaa sanaan gnosis, eli tieto. Koska he haluavat etsiä tietoa. Joo, itse mä oon törmännyt juurikin tuohon geometriaan, sitten Godiin, sitten gnosis. Sitten on myös yksi mielenkiintoinen tämmöinen, se ei ole se, mitä se tarkoittaa, mutta tämmöinen tavallaan, mihin se liittyy, on englanninkielinen sana green, eli vihreä. Ja jos sä katsot valon spektriä, niin vihreä on täsmälleen keskellä. Mm. Ihan mielenkiintoinen, että tommoinen pieni trivia siihen, että on, se niinku tavallaan, ja siis mun käsittääkseni se on kumminkin syntynyt Lontoossa, tämä vapaamuurarius. Joo, kyllä. 1600-luvun ollut pubissa. Kyllä, siellä on moni muu asiakin syntynyt. Muun muassa yksi herra Saksasta hyppäsi pöydälle ja sanoi, että vallankumous on alkanut. Kyllä. Gnosiksesta sen verran, että se on niin kuin, siis just tässä vapaamuurarin yhteydessä, niin gnosis niin kuin tapa valjastaa kärsimys suurempaa tarkoitusperää varten tiedon avulla. No joo, se on tietysti, miettii, se on kärsimyksen teologiaakin, jota ajattelisi, että siinä mielessä, joo, miksei. Että tavallaan, että no ihminen nyt kärsii, kuka mistäkin. Joku kärsii siitä, kun aurinko ei paista, joku kärsii siitä, kun ei ole niin kuin olutta kaapissa, joku kärsii siitä, kun on liian pienet kengät ja niin edelleen. Mutta se, että tavallaan, että sä valjastat sen johonkin tiedon avulla, tavallaan se kärsimys motivoi sua. Mm. Että asiat on huonosti, mutta täytyy muuttaa jotain ja sä lähdet hakemaan sitä tietoa ja sitä kautta. Sehän on ihmiskunnan historia. Mm. Eli kyllästyy etsimään ruokaa keräilemällä, niin sitten keksii. Ruvetaan viljelemään. Ja laitetaan aidat noille eläimille, että ne pysyy tosiaan, että rikasta pitkiä poikia. Mutta sitten on yksi merkitys, mikä on todella mielenkiintoinen. Ja se liittyy tavallaan gnostikseen ja hermetismiin ja uusplatonilaisuuteen. Eli mä sanon nyt tämän tosi tökerrästi, koska tämä on suomenkieliselle, tämä on vaikea sana äänettäväksi oikein. Eli puhutaan niin sanotusti generative principle, eli periaate. Eli tämmöinen niin kuin produktiivinen periaate. Ja jotta sinusta tulee produktiivinen, sä rupeat toimimaan asioiden takia, sun täytyy kokea joku asia tarpeeksi tärkeäksi. Ja siitä päästään tähän principle of care, eli välittämisen prinsiippiin. Ja se liittyy, just tämä välittäminen liittyy siihen, että kun sä
välität tarpeeksi siitä, että sulla on joku asia huonosti, niin sä rupeat tekemään sen asian eteen jotain. Ja sitten päästään tähän produktiiviseen prinsiippiin. Ja se G-symbolo symbolisoisi sitä. Mun mielestä se on ihan yhtä pätevä melkein kuin kaikki muutkin. Että ehkä geometria nyt on tietenkin silleen kaikkein niin kuin loogisin ajattelu, koska puhutaan rakentamisesta, mutta jollain tavalla se on myös eksoteerinen selitys. Sellainen, se on jotenkin liian selvä, kun rakentamisessa tarvitaan geometriaa, joo. Geometriasta sen verran, että oletko perehtynyt pyhään geometriaan? Jonkun verran, koska sitä on symbolis. Esimerkiksi just kun aikaisemmin mainitsit tuon elämänkukka, joo, niin sehän on semmoinen, mitä minä olen väitellyt islamilaisesta taidefilosofiasta, niin islamilaisissa koristekuvioineissa on paljon sitä. Ja sitten se elämänkukka, sehän on kuitenkin kyse siitä, että lähdetään vaan yhdistämään ympyröitä, kyllä, eli meillä on monia maailmoita, mitä tehdään. Niin kyllähän se jossain kohtaa tulee taas joulukin, niin onhan se meidän joulupöydässäkin geometrinen symboliikka, eli se manteli. Senhän takia meillä on tosiaan se manteli syntyy silloin, kun meillä on kaksi samankokoista ympyrää, jotka kohtaa toisensa, niin sitten siihen keskelle jää manteli. Ja ne on ollut, se on kanssa hyvin vanha, 12 000 vuotta sitten on jo tehty esihindulaisessa kulttuurissa semmoisia temppeleitä. Ja se on hirveän looginen, koska temppeli on semmoinen, missä ihminen menee kohtaan Jumalan, niin sitten se temppeli on sen mallinen, kun ne kaksi, eli se ihmisen maailma ja se Jumalan maailma kohtaa. Ja missä sitten kristinusko, kun paljon myöhemmin tietysti, kun toi symboli on tullut, niin missä kristiuskon mukaan Jumala ja ihminen kohtaa toisensa, niin se on Jeesuksessa. Ja kun se on mantelin näköinen, niin sitten Jeesuksen tunnukseksi tulee manteli. Ja sen takia meillä on sitten joulupuurossa manteli. Koska me etsimme mahtavaa, Jeesusta. Mahtavaa. Eli symbolithan toimii, vaikka me ei tiedettäisi, miksi me teemme, niin me vaan käytämme niitä. Tuo oli just hyvä tarina kertomaan jotenkin sen, niin kuin, miten mä sanoisin, tuosta niin kuin tuli kaikki, mitä tarvii tietää joulusta. Suurin piirtein. Että tavallaan se että miksi se on, mutta sitten tavallaan myös tämmöinen niin kuin detaljikohta siitä, että miten se niin kuin ilmentyy symbolein tuossa asiassa, että koko joulun. Mä nyt osaan sitä selittää, mutta ymmärrätte varmaan, mitä mä tarkoitan. Mahtava tarina. Rupesi ihan hymyilyttää. Pyhä geometriahan on hyvin, hyvin merkillinen tiede, koska kun sitä rupeaa tutkimaan, niin siinä tulee niin kuin matematiikka tulee myös, numerot tulee, mittasuhteet. Tietynlaiset, niin kultainen leikkaus, kaikki Fibonaccin luvut ynnä muut, niin se on semmoinen maailma, että pitäisi avata ehkä, en mä tiedä, peruskoulussa jopa ihmisille. Koska mua se ainakin on puhutellut sillä tavalla, että kun mä rupesin niin kuin hiukan perehtymään siihen, niin se oli tavallaan kanikolo, mikä vaan jatkuu ja aina niin kuin sieltä löytää uusia mielenkiintoisia asioita. Nyt me käytiin vapaamuurareiden symbolit, paitsi suoraa kulmaa me ei hirveästi sivuttu. Mitä siitä? Suorakulma on juuri se, tuossa vapaamuurareissa, heidän temppeleissäänkin, niin siellä on aina kaksi kiveä. Siellä on se raakakivi ja sitten on silokivi. Ja se silokivi edustaa sitä ihmisen kulttuuria. Ja se raakakivi on tavallaan se, mitä lähdetään jalostamaan. Niin se ikään kuin jalostusprosessi ja se mittaaminen sille kivelle, että voidaan rakentaa hyvin, niin siinä myöskin yhteiskunnassa, jos ajatellaan, niin siinä on se. Siinä suorakulmassa. Näet sä symbolin, eli jonkinnäköisen tämmöisen niin kuin renessanssi, että ne tulee? Vai onko ne aina ollut vai jotenkin tuntuu, niin kuin, että jotenkin enemmän nyt? Vai johtuuko se vaan siitä, että itse on enemmän ollut kiinnostunut niistä, että ne tuntuu, että ne on enemmän niin kuin pinnalla? Joo, on ne varmasti nyt yleisemmin enemmän pinnalla. Ja kyllä minä sen tiedän ihan omasta tutkimuksestakin. Ja onneksi pääsin kiittämäänkin sitten herra, eli Dan Brownia, joka on viihdekirjailija, niin kuin hän on itse sanonut. Eli kyllähän minäkin tosi yksin sain tutkia symboleita, eikä ketään kiinnostanut. Mutta sitten Dan Brown kirjoitti kirjansa Vinci-koodin, ja eihän hän mikään tieteilijä ole koskaan väittänytkään. Mutta hän herätti ihmisen kiinnostuksen symboleihin, ja onneksi sitten kerran tapasin hänet, niin sitten pääsin kiittämään, sanoin, että hän on mies, joka on antanut minulle eniten töitä koko elämässä, ja hän oli tosi ystävällinen ja sanoi, että hyvä, että hän toivoo, että on jatkossakin töitä, mutta et kyllä ihan selkeästi niin kiinnostus on lisääntynyt. Tähän on muuten, tuli nyt jollain tavalla tuolta eetteristä, tuli semmoinen ajatus mieleen, että on mielenkiintoinen toi Helsingin tuomiokirkko, kun sä kävelet siitä sisään, niin siellähän on kaikki näkevä silmä siinä oven yläpuolella. Joo, niin millä tavalla se liittyy niin kristilliseen? Se on tosi vanha kristillinen symboli. Siinä on, tietysti kun se on kolmio, niin siinä on pyhä kolminaisuus. Ja sitten Jumala on ajateltu aika varhaisesta
ajasta alkaa jo kristiuskossa semmoisi laupeaksi isäksi. Ja se on ihan mielenkiintoista, kun niin sanottu valvova kaikkinäkevä silmä, niin sillä on ollut hirveän positiivinen merkitys menneenä vuosisatoina. Eli ajateltiin just, että se on se isä, joka valvoo, ettei mitään pääse tapahtumaan. Ja sitten nykypäivänä jotkut ajattelee sen mieluumminkin niin, että se on joku kyttäävä silmä, joka valvoo, siinä on iso. En tiedä, mistä se, minä olen itse ajatellut, että se kertoo enemmän meidän ihmisen kroonisesta huonosta omastunnosta. Eli me ajattelemme koko ajan, että me teemme pahojamme. Ja sit samaa mieltä olen. Ja se just, että aina joku kyttää, että sillä ei voikin olla mikään hyvä tarkoitusperä. Kyllä. Vaan aina on kaikki, niin kuin joku on niin kuin vahtimassa ja valomassa sua. Sitten siinä on myös ne auringonsäteet. Joo, se on kanssa hyvin yleinen. Tuossa se ei tietysti niin hyvin näy, kun se on uusklassinen. Mutta noissa barokkiversioissa ne säteet, jotka siinä on, ne on aina kullanvärisiä. Mm-hmm. Ja se on, kristinuskon yksi iso prinsiipi on tietenkin se, että Jumala on valo. Idän kirkossa edelleen kuvataan esimerkiksi ikoneissa kullanvärisinä, mutta sitten meillähän se muuttuu, se kulta jää pikkuhiljaa pois sen takia, että meidän teologit 1200-luvulla keksii sen, kun he katsoo taivaalle. Onneksi ne teologit eivät ole suomalaisia, sitten se olisi harmaa. Niin he keksii sen, että valon väri onkin sininen ja silloin meillä alkaa sininen. Lonkeron värinen semmoinen, että se on vaalean harmaa. Ajattele, kaikissa tauluissa oli sen värinen taivas. Onneksi ne oli Välimerellä, kun ne miettii tätä, niin meillä on sininen taivas. Ja silloinhan meidän länsimaisen taiteen historia lähtee eriytyä siitä bysanttilaisesta kultapohjaisesta taiteesta. Jeesuksellahan on hyvin usein tämä pallo siellä. Miksi se sanotaan? Halo on englanniksi, mutta niin kuin. Globo. Globo. Joo, eli maailmankaikkeus. Ja sitten se risti siinä. Joo, eli silloin tietysti se ajatus siitä, että kristinusko tai kristillinen usko ja kristillinen Jumala hallitsee koko maailmankaikkeutta. Että sehän ei ole maapallo, silloinhan monesti ajateltiin, että maailma on pannukakku. Joo. Se on globo, se on maailmankaikkeus. Että just se, mistä puhuttiin, että ympyräkin, niin se on makrokosmos. Eli ihan kristinusko tai kristillinen Jumala hallitsee maailmankaikkeutta. Mutta sekin on jännä, että siitä on kahta eri versiota, että toisissa on keltainen ja toisissa on semmoinen sininen. Joo. Että niitä sinisiäkin niin kuin globoja löytyy. Kyllä, sininen on se. Meillä pikkuhiljaa länsimaiseen taiteeseen niin alkaa siitä kullasta niin tulla sininen, kun me ymmärrämme, että valon väri, valo tulee taivaalta. Globosta nyt ihan tälleen tuli vaan ensimmäinen ajatus, tuli mieleen, että onko ne jotut kengät vai? Mielestäni Helsingin murteista, jossa on nyt globot jalkaan. Niin, niin joo. Globus. Siniset globot. Joo. Mutta eikö nyt voida ajatella, tai jotenkin mulle on tullut semmoinen kuva, että koko kristinusko on niin kuin tullut Egyptistä. Se on niin kuin muinainen aurinkojumala. No joo, tietysti meillä on mesopotamialainen kulttuuri sitä ennen ja sitä ennen on Intian, Induksen alueella olevia. Ehkä miehistymisen mielessä sillä tavalla, mehän ei voida tutkia uskontoja kuin noin 150 000 vuotta ennen Kristusta. Et meillä voi olla ajatuksia, kun me löydämme symboleita ja muita niin piirtokirjoituksista. Joo. Meidän varhaisin taideesine on 2,5 miljoonan vuoden takaa ja silloin ei ollut vielä edes homo sapiensi, silloin oli homo habilis, joka sen oli tehnyt. Mikä se on? Kätevä ihminen. Yksi niin, mutta mikä se oli tehnyt? Semmoisen luunparan koristellut, okay. Mikä kertoo siitä, että ja se näyttäisi olevan uskonnollinen rituaali esiin. Eli se näyttäisi kertovan, että meidän taiteen ja uskonnon historia on kulkenut käsi kädessä. Eli taideesineitä, joita koristellaan symboleja, niin kulkee sen uskonnon historian kanssa samaan aikaan. Mutta se, mitä sanot, että tavallaan kristiusko ja sitten egyptiläisyys, niin joo, kyllä siinä mielessä, että jos ajattelee ihan varhaisia uskontoja, mitä me pystymme tutkimaan, joo, niin ne on niin, että meillä on maa-äiti. Ne on meidän varhaisimmat. Ja se on hirveän looginen. Ihminen kattelee keväällä, alkaa taas luonto syntymään uudelleen, ja sitten tämä ihminen tai ihmisapina, niin hän oli nähnyt, että nainen synnyttää. Mm-hmm. Ja sitten se ajatteli, että no se maa-äiti, se on semmoinen iso kohtu, ja sitten se aina synnyttää. Ja se, että meillä tulee tämmöinen miesjumalakulttuuri, niin minä näkisin, että se on siinä, kun me lähtee siemennestekulttuuri. Ja se on se, mitä Egypti edustaa, kun heillä on ne auringonjumalat. Eli silloin, kun katsotaan, että se nainen ei tavallaan riitä yksin, vaan katsotaan, että se onkin se siemenneste, joka hedelmöittää sen naisen. Eli meillä on se auringon säteet, niin silloin meillä alkaa auringonjumalakultti. Ja silloin meidän uskonto miehistyy. Ja tämä on ehkä juuri siinä mielessä, että Egypti on tosi vahvaa Aamon-Raan auringonjumalan kulttuuria, niin se on ehkä semmoinen, mitä näkisin, että joo, se siirtyy sitten, että meillähän on hyvin
miehinen uskonto, jos ajattelee kristinuskoa tietyssä muodossa. Nyt on tietysti tullut puhe siitä, että voidaanko edes sukupuolittaa Jumala. Joo, ja siis pakana usko, se on niin kuin tavallaan, mitä mä sanoisin, kristinusko on niin kuin tämmöinen leikkaa ja liimaa uskonto, että se on ottanut sen aikaiselta pakana uskonnolta hyvin paljon asioita, mikä on täysin loogista, jos ajatellaan, että sä haluat vallottaa jotain, niin kaikki helpoina tavallaan antaa uusi nimi samalle asialle, ja silloin kaikki on tyytyväisiä. Mutta yksi asia, mitä toi tavallaan näkyy hyvin, on joulu. Että jos sä katsot auringon matkaa, niin se menee, se on alimmillaan 21. se on mun syntymäpäivä. En ole syntynyt vuoden pimeimpänä päivänä. Oho, katos vaan. No. Harmittiko lapsena ikinä, kun joulu ja syntymäpäivä oli niin lähellä? Ei se harmittanut niin paljon kuin isosiskot, jotka aina sanoo, että näkee, että on syntynyt pimeänä päivänä. Mutta siis se on niinku matalimmillaan 21, 22, 23. Ja sitten 24. päivässä niinku vähän miettiä, että lähteekö se ylöspäin. Ja mun mielestä 25. päivä on se päivä, kun se ekan kerran liikkuu yhden asteen ylöspäin. Joo. Eli siis syntymä, me lähdetään pimeydestä kohti valoa. Ja juhannus on just se tasan 6 kuukautta. Kyllä, kyllä. Ja nehän on tavallaan kesä- ja talviseisauspäivät. Kyllä. Ja juhannuskin on ollut aika erilainen juhla joskus aikanaan. Joo, kaikissa kulttuureissa erillään. Oikeastaan kaikissa uskonnoissa, mitä tutkitaan, niin niillä on tasaus- ja seisauspäivien juhla. Kyllä. Kaikki menee tavallaan tuonne taivaalle niin sanotusti. Kyllä. Makrotasolle, kun ruvetaan katsomaan, että ihminen on aina ihmetellyt taivaan kappaleita ja miten ne liikkuu ja mitä tapahtuu sitten tavallaan mikrokosmoksessa, eli tässä niin kuin meidän ympärillä, miten ne korreloi. Kyllä. Ja onko siellä korrelaatiota. Ja sitten sen jälkeen on ruvettu niin kuin tekemään erilaisia riittejä tai menoja, että saataisiin asiat mieluisaan lopputulokseen. Riiteestä puheen ollen, että oot sä osallistunut mihinkään riitteihin koskaan? Joo, siis jos näin ajatellaan, niin siis jo ihan luterilainen jumalanpalvelus on riitti, mutta on ehkä eksoottisin, mihin on osallistunut, niin on voodoo-riitti. Mitä siellä tapahtuu? No, tuolla voodoo-uskonnossa. Se on mulle vähän niin kuin, tiedätkö, tommoinen niin kuin koskematta. Mä en ole ikinä niin kuin siihen perehtynyt. Nyt kerro. Benin on maailman käsittääkseni ainut valtio, jossa voodoo-uskonto on virallinen uskonto. Ja minä olen ollut siellä aiemminkin, nyt on taas tammikuussa menossa sinne tutkimaan voodoo-uskontoa, koska minä tutkin uskonnollista taidetta. Ja jos ajattelee maagisimmillaan, niin ehkä voodoo-nukeissa on uskonnollinen taide, mutta periaatteessa samaa pohjaa kuin vaikka ortodoksi-ikonit tai näin, että nähdään, että niillä on, ne on enemmän kuin kuva. Ja siellä on semmoinen. Meillä oli Euroopassa aikoinaan semmoinen tapa, että tehtiin aina kun lapsi syntyi, niin tehtiin syntymähoroskooppi. Jotkuhan tekee niitä vieläkin, edelleen, mutta ennen se oli ihan yleinen tapa. Niin siellä on niin, että kun siellä on 272 voodoo-henkeä, niin siellä aina määritellään, kun lapsi syntyy, niin se määritellään, että minkä voodoo-hengen alla hän on syntynyt. Ja sitten kun mietin sitä, että minä osallistuin katsojina moniin voodoo-riitteihin, ja sitten minun vähän harmitti se, että kun minä vaan kattelen, että voisiko jotain, niin minä kysyin, että voiko minulle määrittää nyt, vaikka minä en ole enää lapsi, minkä voodoo-hengen alla minä olen. Ja sitten he sanoivat, totta kai voi, niin minä sanoin, että kiitos, sellainen riitti, että se oli sitten se, missä olin ihan aidosti itse mukana. Siinä on hirveän paljon samaa kuin oikeastaan hirveän monissa, vaikka jossain saamelaisissa riiteissä tai miksei meidän kristiuskossa tai missä tahansa länsimaisessa. Eli meillä on se ympyrä. Ja se ensimmäinen asia, minkä he teki, niin he semmoisella valkoisella pulverilla teki ympyrän maahan, missä se sitten tehtiin. Sen jälkeen tämä voodoo-pappi, niin hän laittoi sen ympyrän sisään hirmuisen määrän patsaita. Jokainen niistä patsaista vastasi yhtä näistä voodoo-hengistä. Ja sitten minä menin sinne sisään, nämä on nämä samat maagiset luvut aina, mitkä toistuu. Minun piti 7 kertaa askeltaa sisään ja ulos ja vasta 7. sain jäädä siihen. Ja sitten katsottiin, että sitten minä olen sen henkien maailmassa. Ja se olikin pitkä riitti, että sitten hän otti hiiliä, puhalsi savua, tappoi pari kanaa, roiskotti verta ja simpukoita käytti ja teki, että hän tavallaan sitten minä seisoin siinä jumalten maailmassa, niin sit, tai ei jumalten anteeksi kuin henkien, että voodookin uskonto, vaikka siinä on monta henkeä, niin se itse asiassa on yksi jumalainen uskonto, kun heillä on yksi luoja jumala, niin sit minä olin siinä niiden jumalten maailmassa tämän papin kanssa ja sitten tämä pappi tämmöisiä eri rituaaleja tekemällä, niin hän sanoi, että hän pääsee kosketuksi henkien kanssa ja sitten joku niistä hengistä ilmaisee sen, että kenelle minä kuulun. Semmoinen se oli. Se oli aika pitkä.
Millaisia ajatuksia toi herätti, kun sä olit siinä? Niin, muistatko sä yhtään, mitä sä ajattelit siinä, vai olet sä vaan, niin kuin, että sä vaan suoritit sitä? Ei, kyllä minä itse asiassa, minä olen tutkija, niin minä analysoin koko ajan. Ja ihan jo siitä, kun lähdin, niin 7, tässäkin on 7, on itse asiassa pyhä luku siellä, täällä ja tuolla. Et, kyllä minä valtavan tarkkaavainen halusin ihan koko ajan siinä olla. En tiedä sillä tavoin ajatuksia. Eli oli aikaisemmin oli jotain länsimaalaisia, jotka oli ollut katsomassa näitä voodoo-rituaaleja, niin muistahan oli jo kysyneet sitä, että no onko ne nyt ihan tosissaan. Niin se oli minusta kauhean loukkaava kysymys, että eihän kukaan me luterilaisen Jumalan palvelukseen kysyä, että onko ne tosissaan. Että se on heidän uskontonsa ja totta kai se on tosissaan. Että vaikka analysoin, niin en minä mitenkään sillä tavoin toisin koko ajan ajatellut, että onpa sitä naurettavaa ja ihmeellistä, vaan ymmärsin, että siinä on kyse totta kai pyhästä toimituksesta. Niin ja varmaan haluaisit ymmärtää, että niin kuin, mitä tässä tapahtuu ja miksi näin tehdään. Joo, että sille niin kuin kaikille on syy. Kyllä. Ja sattumaa vaan seuraa syyllä, jota emme ymmärrä. Niin. Huomasitko se jotain muutosta sen jälkeen tai tapahtuuko jotain vai oliko se vaan, niin kuin, että sä menit vaan sen läpi ja sitten taas? Minä menin sen läpi. Se oikeastaan, mikä oli kummallisin, mikä tapahtui, minulla oli aviomieheni kanssa siellä. Joo. Ja se oli niin, että me molemmat halusimme sen riitin. Mutta sitten toinen ei saanut olla paikalla, että se ympyrä piirrettiin sellaisen, no se on maalattia, mutta se on temppeli. Ja joo, se piirrettiin siihen maahan sen temppelin sisällä ja minun aviomieheni odotti ulkopuolella. Ja minulle tehtiin se ensin. Ja sitten kun minä olin tulossa pois sieltä ja minulle oli selvitetty, mikä on tämä minun, että sitten pappi jäi yksin sinne ja sitten hän tuli, tai minun piti odottaa ja sitten pappi puhui niiden henkien kanssa ja hän kertoi, että mikä oli tulos. Ja sitten oli minun aviomieheni vuoro ja me vaihdoimme, että minä tulin temppelistä ulos ja hän meni sisään. Niin sillä hetkellä, kun olin siinä oviaukossa, niin niitä on kuitenkin yli 200 niitä henkiä, joo, niin minulle tuli mieleen, että minun mieheni henki on lekpa. Ja sitten minä sanoin, tai sitten mietin, että kukaan ei usko sitä enää jälkikäteen, niin sitten minä sanoin Markolle, että ennen kuin menet sisään, niin saanko kuiskaa sinulle yhden. Joo. Ja sitten Marko kysyi, että no mitä, niin minä sanoin, että sinun henkesi on lekpa. Hänen henkeensä oli lekpa. Se oli ehkä kummallisin, mikä siellä tapahtui. No, ja se oli, ei minulla ollut mitään tarvetta arvata. Se minulle vaan tuli. Se vaan tuli. Sillä hetkellä, kun hän oli menossa sisään, niin minulle tuli, että hän on lekpa. Mä oon joskus meditaatiossa kokenut samanlaisia, että joku ajatus tulee vaan, että se ihan jostain. Joo, ja sitten se on niin voimakas. Ja sitten tosissaan ajattelin, että hän ei ikinä usko, jos sanoo, että no joo, niinpä tietenkin arvasit. Niin minä sanoin etukäteen. Ja no se oli ihan viisasti ajatellut, että sä nimenomaan järkeilit sen just fiksusti, että sä sanot sen nyt, koska muutenhan ei kukaan tätä usko. Niin mutta se on jännä, miten tuommoisia, mä ehkä tykkään ajatella, että sä jollain tavalla oot kosketuksissa jonkun tämmöisen suuremman voiman kanssa, missä niinku puhutaan niin akasista, Akashic Records, eli tämmöiset akasiset kirjastot, missä on kaikki tuleva ja menevä ja tämän hetkinen, että se jollain tavalla kosket niitä. Mä uskon, että on olemassa jonkinnäköinen tämmöinen virta tai voima, mihin sä voit kytkeä itses, jos sä osaat, niin kun, mutta jotkut tekee sen tiedostamatta. Ja unethan on, voi olla semmoisia esimerkiksi. Niin, tai tämmöinen, niin että sä pääset johonkin niin käsiksi, mihin sä et päivätajunnassa pääse. Ja sit se, että saattaa tulla tämmöisiä ajatuksia, tai sitten ne voi olla jotain sellaista, minkä sä tiedät jo, mutta jota sä et ole päivätajunnassa, vaan niin kuin sä et ole päässyt käsiksi siihen. Voidaan puhua jopa intuitiosta, että sekin voi olla sellainen niin kuin force, voima. Joo, on noit. No, kyllä. Monta kertaa sitten niitä, varsinkin kun analysoin jälkikäteen, niin siinä kyllä vierähtää muutama hetki, kun sä mietit, että mitä siinä oikeasti tapahtuu. Kyllä, joo, se on ihan totta. Ja kun sä koet sen itse, niin kun sä koet sen tunnetasolla, niin se on sulle totta. Et niin kun itse olen nähnyt yhden tuntemattoman lentävän esineen taivaalla. Onneksi oli ystävä, joka näki myös, koska muuten ei kukaan olisi uskonut. Se näitä, niin. Mutta se on vaan jännä, miten sä analysit sitä, että mikä se on niin oikeasti ollut. Et se voi olla, että se on ollut joku ihmisen tekemä, mistä vaan ei hirveästi puhuta. Ja mä oon yhden semmoisen klipin löytänyt internetistä, missä on samanlainen. Et se oli semmoinen musta kartion muotoinen malli, äänettömästi lipu. Ilta, siis niin kuin kesäilta, sininen taivas, vähän keltaista rupesi olemaan niin kuin taivaanrannassa. Musta möykky, ei mitään ääntä kuulu, aika hiljaa tuntui menevän. Sitten yhtäkkiä se rupeaa sykkimään, se muuttaa muotoon. Niin kuin, sitten tulee semmoisia teräviä piikkejä tulee niin kuin suuntaan jos toiseenkin. Voisi kuvata, että se on ehkä ollut jonkun tämmöisen, niin kuin joku sydän tai joku, että se niin kuin sykkiä muutti voimaa. Ja silleen se meni, ei mitään ääntä kuulu, se meni vaan niin kuin eteenpäin. Ja me katsottiin mun kaveri, me ruvettiin nauraa.
Me oltiin silleen, että kohat me herätään jostain, että tämä ei ole totta. Niin kuin. Ja yhden pätkän on löytänyt, missä vastaava. En tiedä, mikä oli, mutta joku outo se oli kyllä. Ja Porvoossa, ihan täällä Suomessa. Porvo toki on, siinä on nesteen jalostama toisella puolella ja sitten siinä on Loviisa ydinvoimalla, että jos sieltä lähetettiin jotain postia siinä toisille sitten tämmöisellä vähän omituisemmalla telegrammilla, että en tiedä. Mutta oli mielenkiintoinen kokemus. Ja symbolienkin kanssa kyllä tulee mielenkiintoisia, varsinkin kun sä oivallat jotain, niin se on hieno tunne, kun sä tavallaan pystyt vetämään viivan kahden eri pisteen välillä. Niin se onkin, se on riemukkaampia tunteita, kyllä, mitä ihmiselämässä on. Se on se lampun syttyminen, että sä oivallat, että ahaa. Tai sitten jos sä tutkit jotain uutta ja sieltä tulee joku semmoinen, joku asia, minkä sä huomaat, että aah, tää liittyy tänne, just tää 7, mitä sä äsken sanoit, että 7 kertaa. Että tää on niin kuin ajaton ja paikaton, että tää on vaan asia, joita ihmiset ovat jostain syystä tehneet aina. Mm. Yksi asia, mistä mä olisin kysyä jo aiemmin, minkä mä huomasin, että sulla on kelttiläinen risti. Miksi? Minä keräilen ristejä ja kaiken kaikkiaan, ja tämä on minusta yksi kauneimpia, jotka on. Ja siinä on myöskin se tavallaan jatkuvuus, koska kelttiläisessä ristissä, niin siinä on kristinusko, ja sitten toisaalta siinä on myös jääntymä siitä, mihin he uskoivat ennen. Ja sitten ne elää ihan sulassa sovussa siinä. Joo. Eli tavallaan se sama, mistä puhuttiin, että voi olla monta tietä samaan. Ja miksi tuo ympyrä on siinä, kerrotko sen? No siinä ympyrässä nimenomaan, niin se on sillä kelttiläisillä on ollut sama merkitys, eli se tavallaan yhdistetään kelttiläinen ympyrä, ja se ympyrä on sitä samaa, mistä nytkin puhutaan, se on aurinko. Joo, ja nimenomaan. Se, joo. Joo, siis jonkun verran just kristinuskon historia, tätä niin kuin, mikä se oikeasti on, niin hirveän usein tuntuu tulevaa vaan vastaan se, että se on, niin kuin, se on ja just Egypti, koska siihen aikaan rupesi jo niin kuin Egyptin valtakunta rupesi feidaamaan veke pois. Se oli aika se elänyt ja oli aika niin kuin muilla asioilla ja sitten se vaan niin kuin, se oli hirveän, se on myös helppoa, että ei tarvitse keksiä mitään uutta, että sä vaan otat niin kuin rusinat pullasta, että mä oon ton tuolta ja ton tuolta. Ja on asia niin kuin Mitra ja moni, ja Mitrahan oli myös aurinkojumala, eikö? On liittynyt jo ja sitten oli tosiaan se voittamaton Sol Invictus-uskonto. Siellä oli paljon niin sanottuja idän mysteeriuskontoja, jotka kilpaili yhtä aikaa. Ja sitten se, että kyllähän Egyptin vaikutus meidän kulttuuriin kaiken kaikkiaan valtavan suuri. Oli vaan niin hirmuisen paljon edellä. Meidän aakkostokin tulee hieroglyfeistä loppujen lopuksi. Niin. Joo, kyllä. Olivat edellä kyllä, eikä vieläkään tiedetä, mitä pyramidit oikeasti on. Se on yksi asia, mikä on varma, että hautamuistomerkkejä ne ei ole, koska sinne ei ole koskaan haudattu ketään. Et se olisi aika erikoinen hautamuistomerkki, jos sinne ei ketään haudata. Kerron tämmöisen lyhyen anekdootin siihen, että kaveri kävi Egyptissä noin puoli vuotta sitten ja pääsi suureen pyramidiin sinne, missä on tämä sarkofagi. Ja he rupesi niin kuin laulamaan siellä tämmöistä tietynlaista oom-juttua. Ja kaveri sanoi, että tuntui, että olisi astunut toiseen maailmaan, että jotain tapahtui niin kuin tietoisuudessa siinä. Niin. Mutta he ei kerennyt kauan tekestä, kun se tuli joku museoviranomainen tai joku vartija tuli heti sanoa, että nyt lopetatte ja lähdette ulos täältä näin. Asia, mikä mulle tulee mieleen, että se on tarkoituksella siellä ei saa tehdä sitä, koska ihmisille tapahtuu kummia asioita siellä. Ja sitten kun tapahtuu kummia asioita, niin ruvetaan ihmettelemään, että he ihan oikeasti, että eihän tämä nyt voi olla niin kuin hautakammio. Että täällä täytyy olla joku suurempi merkitys. Ja se, että kuka rakentaa tuommoisen hautamuistomerkin itselleen, tietysti jokuhan sen voi tehdä, mutta niin kuin mä väitän, että siinä on, sen tarkoitus on ollut joku ja toinen. No kuitenkin täytyy koko ajan muistaa, että Faarao on antiikin Egyptissä ollut Jumalan poika. Kyllä. Ei kai tässä mitään. Saatiin noin asiat käyty läpi, mitä mä halusin käydä. Paljon jäi vielä pöydälle. Tämä Nikolai Roerik. Siitä on itse asiassa olemassa tämmöinen säätiö kuin Nikolai Roerikin muistosäätiö. Ja sehän oli ihan käsittämätön henkilö. Itse asiassa haluan jonkun sieltä säätiöstä puhumaan tähän ohjelmaan joskus, koska hän muun muassa sai Yhdysvaltain sen aikaiselta presidentiltä, Rooseveltilta, sai tehtävän etsiä Tiibetistä jotain. He etsi jotain, siis niin kuin tämä William Henry, joka oli siinä Arkanum-ohjelmassa, joka kertoi, että hän väittää, että se oli niin kuin tämä viisasten kivi, mitä sieltä etsitti, eli tämä Chintamanai, mikä on buddhalaisessa uskonnossa on sillä nimellä. Mutta sama asia. Tosissaan hän sai sen tehtävän, jonka hänelle suostutteli sen aikainen
oliko maatalousministeri tai varapresidentti William Wallace, joka oli myös sen takana, että Yhdysvaltain dollariin tuli tämä Great Seal, missä on pyramidi ja kaikki muuta symboliikkaa, mistä monet innostuu, sanotaanko näin. Mutta sehän tuli vasta 30-luvulla tuli Yhdysvaltain dollariin, mikä on tosi mielenkiintoinen tarina, että miksi juuri se. Siinä oli paljon kilpailevia ehdotuksia, mutta jostain syystä se sitten valittiin. Mutta tämä Nikolai Roerich, niin tosissaan hän oli taidemaalari, seikkailija, mystikko, alkemisti ja asui Suomessa jonkun aikaa. Ja mä haluaisin just saada jonkun sieltä säätiöstä, kun se on Suomessa toimii, niin jonkun puhumaan yleensäkin tästä henkilöstä, koska hän on täysin tuntematon. Kukaan ei tunne häntä. Mutta aikalaisille hän oli niinku todella suuri tämmöinen niinku, tutkimusmatkailija ja maalari. Hänen taulussa on hyvin vaikuttavia. Sen haluaisin saada tänne ja tavallaan ottaa vähän jatkumana tähän näin senkin näkökulman. Ei mitään. Kiitos Liisa. Kiitoksia. Tästä tunnista, reilusta tunnista. Oli mukava jutella ja toivottavasti kuulijat saa tästä inspiraation lähteä tutkimaan symboleita, koska se kannattaa. Kyllä. Koska se on, niin kuin sä oot paljon puhunut siitä, että se on kieli. Se on uusi kieli, minkä sä opit. Ja sen jälkeen sä tavallaan näet jonkun verhon taakse, jonka jälkeen maailma ei enää näytä samanlaista. Joo, maailma ei ole enää. Ei, se on just näin. Sä näet jotain ja sitten muuttuu, asiat muuttuu. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia Liisa. Kiitoksia paljon.